Arvoisat varhaiskasvatuksen opettaja, tutkija, kollegat, hyvä yleisö. Hyvää iltaa. Olen Inkeri Ruokonen ja minulla on ilo toivottaa teidät kaikki lämpimästi tervetulleeksi tänne Lastentarhan museon järjestämään Mitä olet aina halunnut tietää varhaiskasvatuksesta tieteiden yön tapahtumaan. Millainen on taloudenlaita varhaiskasvatuksessa ja miten kuntatalouden tehostamistoimet muokkaavat päiväkodin johtajan työtä? Ja mitä siitä seuraa? Tätä kaikkea tutkii Hanna Toivonen Tampereen yliopistosta. Tervetuloa Estradion sinuun. Eli tosiaan mun nimi on Hanna Toivonen, olen väitöskirjatutkijana Tampereen yliopistossa ja tutkin väitöstutkimuksessani varhaiskasvatuksen taloudellistumista, sen mekanismeja ja eri muotoja. Ja tässä esityksessä keskityn mun väitöstutkimukseen, ensimmäisen osatutkimukseen ja siitä kirjoitettuun artikkeliin, jonka olen tehnyt siis yhdessä Maiju Paanasen ja Antti Paakkarin kanssa. Ja tämä on julkaistu tuossa viime syksynä, eli se on tuolla Jeserissä sit luettavissa myös kokonaisuudessaan. Tässä on nyt vähän niitä lähtökohtia tälle meidän tutkimukselle, eli perinteisesti on ajateltu, että se varhaiskasvatuksen ohjausjärjestelmä koostuu tästä varhaiskasvatuksen sektorikohtaisesta ohjauksesta, eli näistä varhaiskasvatuslaista ja asetuksesta ja näistä eritasoisista opetussuunnitelmista. Mutta sitten me ruvettiin ajattelemaan, että tämä sektorikohtainen ohjaus ja tämä tämmöinen siihen rajoittuva tarkastelu ei kuitenkaan huomioi sitä ristivetoa, mikä syntyy siellä kuntatasolla tämän varhaiskasvatuksen sektoriohjauksen ja tämän muun kunnallisen ohjauksen välillä, ja kuten sitten tämän taloudellisen ohjauksen. Ja meidän tarkoituksena oli saada selville, että mistä tämä ohjauksen eri muotojen välinen ristiveto sit muodostuu, kun tarkastellaan päiväkodin johtajan työtä ja mitä se ristiveto sitten tuottaa. Ja tässä oli tutkimusaineistona päiväkodin johtajien työkalentereihin perustuvat haastattelut yhdessä suomalaisessa kunnassa, ja sitten me hyödynnettiin myös erilaisia julkisia dokumentteja, muun muassa kuntalakia, kunnan talouspäätös- ja suunnitelma-asiakirjoja, kuten talousarviota, tilinpäätöstä, kaupunkistrategiaa ja lautakuntien päätösasiakirjoja. Ja sitten meillä oli myös käytössä nuo päiväkotien toimintasuunnitelmat niistä päiväkodeista, joista sitten näitä päiväkodin johtajia myös haastateltiin. Eli näissä päiväkodin johtajien haastatteluissa ja siinä haastattelupuheessa niin se kunnassa tapahtuva taloudellinen ohjaus niin näyttäytyi hyvinkin pakottavana ja kyseenalaistamattomana. Ja erityisesti huomio kiinnittyi siihen, että se varhaiskasvatussuunnitelman tuottama ohjaus sai yleensä taipua sitten tämän talouden tasapainottamiseen liittyvän ohjauksen paineessa. Eli esimerkiksi se kunnan talouden tasapainottamisen suunnitelma määritteli aika paljon sitä työtä, mitä siellä päiväkotitasolla tehdään. Eli esimerkiksi sitä, että sitä henkilöstöä sellaisissa tilanteissa, jos henkilöstö oli pois, niin sitä saatettiin siirrellä ryhmien välillä, mutta myös sitten näitä lasten pienryhmiä jaettiin uudelleen siinä, että kun sitä suhdelukua tarkasteltiin sitten siellä päiväkodissa. Eli se päiväkodin johtajan keskeisenä johtamisvälineenä oli nämä suhdeluvut. Nämä päiväkodin johtajat, niin he eivät nähneet sitä, että se haittaisi jotenkin sitä päiväkodin pedagogista työtä, vaan se oli ihan tämmöinen johtamisen keskeinen kyseenalaistamaton väline, just tämä henkilöstön siirtäminen ja niiden suhdelukujen tarkasteleminen. Eli tässä meidän tutkimuksessa just huomattiin se, että se talous ohjaa hyvin vahvasti sitä toimintaa siellä päiväkodeissa. Mutta sitten myös se, että ihan jos mennään sinne yksittäisen varhaiskasvatustyöntekijän tasolle, niin päiväkodin johtajat, niin heidän oli haasteellista nähdä sitä, että se jotenkin se työuupumus siellä päiväkodeissa, että se johtuisi näistä tehokkuusodotuksista
vaan sitten helposti ajateltiin näin, että se liittyy sen työntekijän yksityiselämässä oleviin pulmiin, jotka sitten voitaisiin yhteisten keskustelujen avulla siellä päiväkodissa, päiväkodissa hoitaa, tai sitten päiväkodin johtajat korosti hyvin vahvasti sitä, että meillä on kunnassa tosi hyvät työterveyspalvelut, ja ö, sitten niin kuin se on se, mihinkä se työntekijä sit ohjataan, jos tulee tämmöisiä työhyvinvointiin tai työn kuormittavuuteen liittyviä pulmia. Mutta sitten ilahduttavaa oli toki se, että toisaalta sitten kuitenkin joidenkin johtajien puheessa niin siellä vastustettiin sitä taloudellisen tehokkuuden monitorointia ja korostettiin sitä luottamusta sen päiväkodin johtajan ja työntekijöiden välillä. Eli haluttiin uskoa siihen, että se päiväkotihenkilöstö osaa käyttää sen oman työaikansa sellaisissakin tilanteissa, kun saattoi olla vähän lapsia paikalla, mutta sitten oli ehkä niihin suhdelukuihin nähden niin liikaa aikuisia siellä päiväkodissa läsnä. No sitten me pohdittiin sitä, että miksi tämä talous nousee niin keskeiseen rooliin siinä päiväkodin johtajan työssä. Ja tosiaan se, mistä jo alussa kerroin, niin se on melko riittämätöntä, että puhutaan sitä varhaiskasvatuksen ohjausjärjestelmästä ja niistä laista ja asetuksesta ja sitten opetussuunnitelmista, kun sitten kuitenkin niin siellä kunnassa, missä tätä varhaiskasvatusta järjestetään, niin siellä on niin paljon muutakin ohjausta läsnä ja toki tosiaan niin tämä taloudellinen ohjaus niin nousee ihan keskeiseen rooliin siinä päiväkodin johtajan työssä ja ihan siinä arjen työssä siellä päiväkodeissa. Ja sitten tämä on toki niin kuin aiemmassakin tutkimuksessa todettu, mutta että se lasten ja aikuisten välinen suhdeluku on semmoinen keskeinen johtamisen väline siellä varhaiskasvatuksen arjessa, vaikka alun perin nämä suhdeluvut on tarkoitettu turvallisuuden ja laadun johtamisen välineeksi, niin kuitenkin niin tästä on tullut ihan selkeästi taloudellisen tehokkuuden mittari, mitä sitten päiväkodin johtajat siellä arjessa hyödyntävät. Mikä oli kiinnostavaa, niin kuntalaki, ja siellä on tällaisia niin kuin talouden tasapainottamisen velvoittavia pykäliä, niin niillä oli myös keskeinen rooli, koska siellä velvoitetaan kuntia tekemään näitä talouden tasapainotussuunnitelmia, jos kunnan tilinpäätös on alijäämäinen. Eli tällä on sitten myös seurauksia sinne varhaiskasvatuksen arkeen. Ja sitten myös Mikan aiemmassa tutkimuksessa huomattu se, että se johtaja on tilivelvollinen sinne ylempään johtoon, koska päiväkodin johtajan työ on siellä organisaation keskijohdossa, niin hän on tilivelvollinen sitten omille esihenkilöillensä, mutta sitten toisaalta hän on siinä myös niiden omien työntekijöidensä esihenkilö, niin se tuottaa semmoisen ristivedon tämä päiväkodin johtajan positio sitten tähän hänen työhönsä. Sitten vielä lopuksi tällaista pohdintaa, eli sitten me jäätiin miettimään sitä, että minkälaiset valmiudet päiväkodin johtajilla on ylipäätään se kyseenalaistaa tai kriittisesti reflektoida sitä varhaiskasvatuksen taloudellistumiskehitystä, että onko heillä mitään mahdollisuuksia vastustaa sitä. Ja sitten myös se, että mitä ihan siellä mikrotasolla, eli siellä ryhmätasolla, päiväkotitasolla, että minkälaisten prosessien kautta se taloudellistuminen tapahtuu, niin se on hyvin kiinnostavaa. Mä tässä mun väitöskirjan näissä seuraavissa osatutkimuksissa lähden tarkastelemaan tarkemmin sitten sitä asiaa. Tämä on luettavina tämä artikkeli tuolla Jeserissä, niin siihen voi sitten tarkemmin tutustua, jos haluaa näitä metodologisia asioita käydä sieltä vielä katsomassa. Oikein hyvää iltaa kaikille. Mun nimi on Jenni Salminen ja mä toimin tutkijatohtorina Jyväskylän yliopiston opettajankoulutuslaitoksella ja mulla on tänään tämmöinen kaksoisagentin rooli, eli toimin sekä Suomen varhaiskasvatus ry:n hallituksen jäsenenä, mutta myöskin tuolla Journal of Early Childhood Education Research eli JESER-lehdessä varapäätoimittajana. Ja tuon teille terveiset sekä Suomen varhaiskasvatus ry:ltä että JESERiltä tämän mun pienen esitykseni myötä. Pikkusen ensin Suomen varhaiskasvatus ry:stä, sen toiminnasta ja sen jälkeen muutamalla sanalla meidän lehdestä, sen toiminnan periaatteista.
Suomen varhaiskasvatus ry on perustettu vuonna 2003 ja viime syksynä sitten juhlittiin 20-vuotista taivalta. Meillä on jäseniä vähän reilu 120 ja meidän yhdistyksen toimintaa ohjaa hallitus ja meidän toimintaan pääsee vielä nyt muutaman kuukauden ajan seuraamaan tuosta nettisivulinkistä. Meillä on kova tohina päällä, eli uudistetaan verkkosivuja kevään 2024 aikana, luodaan sellaista uutta ja raikasta ilmettä myös yhdistykselle samalla. Meidän yhdistyksen tarkoituksena on monin tavoin edistää lasten etua, lasten oikeuksia, opetusta ja hyvinvointia, mutta myöskin kiinnittää huomiota lasten oikeuksiin, lasten tarpeisiin ja lasten aseman tukemiseen yhteiskunnassa. Sen lisäksi meillä on tärkeänä tavoitteena edistää lasten kanssa työskentelevien varhaiskasvatuksen ammattilaisten niin kuin ammatillista kasvua ja tukea heitä työssään yksilöiden ja ryhmien kanssa. Ja sen lisäksi meillä tietysti on laajempi yhteiskunnallinen tavoite edistää tutkijoiden, kouluttajien ja käytännön kasvatus- ja opetustyöt tekevien välistä vuorovaikutusta näillä ylläkuvattujen tavoitteiden saavuttamiseksi. Meidän juuret on sellaisessa laajassa kansainvälisessä järjestössä ASEissa, jonka seurauksena Suomeen perustettiin FASEI, eli Finland Association for Childhood Education International. Ja vaikka FASEI on sittemmin lakkautettu, niin FASEin ja ASEin perintö on siirtynyt Suomen varhaiskasvatus ry:lle. Ja ollaan ihan saatu tämmöinen rahallinen pesämuna meidän toiminnan aloittamiseksi. Eli juuret ovat syvällä kasvatustieteen kentällä, olleet ihan alusta saakka. Suomen varhaiskasvatusyhdistyksen 3 tärkeää J-kirjainta, jäsenistö, julkaisut ja JESER. Meidän jäsenet on meille kauhean tärkeitä ja yksi toiminnan keskeisistä tavoitteista on tuottaa toimintaa ja tietoa ajankohtaisista tapahtumista. Ja kuten Inkeri tuossa jo vähän mainitsikin, niin kustantaa näiden meidän tavoitteiden mukaisia varhaiskasvatuskentän toimijoita palvelevia julkaisuja. Ja sitten edistää suomalaista ja kansainvälistä varhaiskasvatustieteellistä keskustelua rahoittamalla tuota JESER-lehteä. Jäsenet on meidän yhdistyksen sydän ja me pidetään meidän jäsenistöstä huolta monin tavoin. Me järjestetään aktiivisesti erilaista toimintaa, rahoitetaan ja järjestetään opintomatkoja, seminaareja ja retkiä. Ja tällä hetkellä on aktiivinen käytäntö lähettää säännöllinen jäsenkirje meidän toiminnasta ja tapahtumista tiedottamiseen. Tässä on muutamia kuvia erilaisista vuosien varrella tapahtuneista opintomatkoista, retkistä ja seminaareista. Ja kuten huomaatte, niin hyvin monta iloista kasvua meidän joukossa on vuosien varrella ollut. Yhdistyksen toinen J, eli julkaisut. Meillä on ollut koko historian ajan aktiivista julkaisutoimintaa. Julkaisujen ytimessä on aina ollut varhaiskasvatustyö ja varhaiskasvatuksen ammattilaiset. Tuorein kirja julkistettiin meidän 20-vuotisjuhlan yhteydessä syksyllä 2023 varhaiskasvatusta luotsaamassa Suomen varhaiskasvatus ry:n juhlakirja 2023. Sen lisäksi meillä on julkaistu 4 kirjaa, eli meillä on Suuntana laadukas varhaiskasvatus, Osallisuuden pedagogiikka, 1 ja 2 ja tuorein kirja Tuolla sektorilla varhaiskasvatuksen asiantuntijat yhteistyössä eteenpäin. Eli jo otsikot kuvastaa hyvin paljon niitä meidän yhdistyksen keskeisiä arvoja ja tavoitteita. Kirjamyynnillä rahoitetaan jäsenistölle suunnattua toimintaa ja tosissaan tuota JESER-lehteä, kuten jo mainitsin. Näiden kirjajulkaisujen lisäksi yhdistys tekee myös aktiivista yhteiskunnallista työtä, eli osallistuu yhteiskunnalliseen keskusteluun ja ajankohtaisiin teemoihin sekä lausuntojen että kannanottojen muodossa. Yhdistyksen verkkosivuilla julkaistaan myös aktiivisesti blogia, ja sinne on kirjoittaneet sekä yhdistyksen aktiivit että yhteistyökumppanit. Tuossa on pari nostoa noista meidän viime aikoina julkaistuista blogikirjoituksista. Niitä pääsee tosissaan vielä toistaiseksi lukemaan meidän vanhojen nettisivujen kautta ja tiedotamme sitten, kun uudet sivut ovat käyttövalmiina. JESER on perustettu vuonna 2012 ja se on avoin tieteellinen lehti. Eli se käytännössä tarkoittaa sitä, että kaikki meille julkaistava sisältö on vapaasti saatavilla ja maksutta saatavilla.
JESER kontribuoi kansainväliseen varhaiskasvatustutkimukseen julkaisemalla sekä suomenkielisiä että englanninkielisiä artikkeleita. Ja tuosta näette meidän tavoitteita, eli uuden tiedon välittäminen, tieteellisen keskustelun edistäminen ja varhaiskasvatuksen kehittämisen tukeminen. Ja samalla myös varhaiskasvatuksen tutkimuksen tunnettavuuden ja saavutettavuuden parantaminen. Ja tässä meillä on Suomessa aika ensiluokkaisen tärkeä tehtävä. Tuosta näkee meidän lehden tuon nettisivuosoitteen, ja kuten huomaatte, niin toimitaan useiden muiden suomalaisten tiedelehtien kanssa tuolla journal.fi-alustalla. Meillä julkaistaan aktiivisesti tutkimusta, ja meidän tutkimuksen keskiössä voi olla monenlaiset näkökulmat varhaiskasvatukseen. Aina yhteiskunnallisista, laajemmista kysymyksistä, pedagogisiin ja ammatillisiin kysymyksiin ja ylipäänsä varhaiskasvatuksen tieteen alaan liittyviin kysymyksiin. Meillä on teoreettisia, metodisia ja empiirisiä tutkimuksia ja sitten semmoisia lyhyempiä kirjoituksia. Ja pääsääntöisesti meidän lehti käsittelee alle 8-vuotiaiden lasten kasvun, kehityksen, hyvinvoinnin ja oppimisen kysymyksiä. Haluan nostaa tässä myös esille toimittajakollegat. JESERissä meille tulee paljon käsikirjoituksia, mistä me ollaan superiloisia, joten meitä on myös paljon näitä käsikirjoituksia käsittelemässä. On ihana, että meillä julkaistaan paljon tutkimusta, mutta toki aina on tilaa uusille käsikirjoituksille, eli toivotetaan lämpimästi tervetulleeksi artikkelikäsikirjoituksia ja laitan tuohon myös tiedon teille siitä, että meillä on avoinna haku uuteen teemanumeroon. No niin, eli nyt lähdemme tiimijohtajuuden pariin ja oikeastaan niin kuin Inkeri toikin tuossa esille äsken, niin on ehkä tämmöinen vasta aika muotoutumassa oleva ilmiö. Opettajajohtajuutta on tutkittu, pedagogista johtajuutta on tutkittu aikaisemmin ja sitä merkitystä ymmärretään, sitä johtajuutta pitää olla, mutta sitten ehkä niin kuin vasta viime aikoina on lähtenyt tämmöinen, tai viime vuosina vahvemmin kuntiin tullut tämmöinen tavoite, että siellä on alettu puhumaan ihan tiimivastaavista, tiimivetäjistä, eli on ollut tämmöinen tiimijohtajuuteen liittyvä malli. Ja oikeastaan mikä minut on vienyt alun perin tämä tiimijohtajuuden äärelle, niin on oma väitöskirja. Ja omassa väitöskirjassa tutkin siis sitä, että miten voidaan lasten myönteistä oppimismotivaatiota tukea. Ja sieltä löytyi sitten yhtenä osa-alueena tiimityö, että sillä oli merkitystä, miten se tiimi toimii, niin merkitystä sille, että miten se lapsen oppimismotivaatio pystytään tukemaan siellä. Eli se vaikuttaa siihen toiminnan laatuun. Mutta sitten samanaikaisesti siinä nousi esille, että se tiimityö koettiin aika hankalana. Siihen liittyy paljon tunnepitoista puhetta silloin, kun haastateltavat kertovat tiimityöhön liittyvistä asioista. Me lähdettiin myös sitten tutkimaan sitä, että minkälaisia tunteita siellä koetaan siellä tiimityössä. Ja sinne nimettiin paljon tunteita, mikä tämmöistä niin työn imua edustaa, stressiä, työuupumusta edustaa. Hyvin vähän sen tyyppisiä tunteita nimettiin, mikä edusti tyytyväisyystyössä. Ja ei tietenkään tarkoita sitä, että niitä tunteita ei siis tunneta siellä. Voi olla sitten, että ei nimetä niitä asioita, mutta meillä on aika paljon semmoista kiirepuhetta ehkä siellä varhaiskasvatuksessa, kun taas sitten semmoinen niin kiireettömyyspuhe sieltä puuttuu. Ja toisaalta sitten taas on todettu sitä, ja tänäänkin ehkä enemmän tulee esille, mutta sitten jos sieltä puuttuu sitä johtajuutta sieltä tiimeistä, niin se voi aiheuttaa semmoista sekaannuksen tunnetta sieltä tiimistä. On hankala päästä johdonmukaisesti niihin tavoitteisiin. Ja siinä kun lähdin tiimityötä ylipäätään sitten tarkemmin tutkimaan, niin huomasin, että sen tiimityöhön vaikuttaa siis monet eri tekijät. Tiimityötä itsessä on tutkittu siis hyvin paljon, mutta varhaiskasvatuksen kontekstissa sitä oli tutkittu aika vähän. Ja kaikin tavoin koitin johtajuudesta pysyä poissa ja erossa,
mutta mitä enemmän sitten lähti ja syvemmistä tiimityötä tutkimaan, niin huomasi, että se tiimijohtajuus itsessään on hyvin merkityksellinen, jotta jotta tiimi voi toimia johdonmukaisesti. Ja siihen liittyy tärkeänä se ymmärrys siitä, että kun johdetaan tiimiä, niin ymmärtää, että minkälaiset tekijät siihen tiimityöhön ylipäätään vaikuttaa. Tiimijohtajana ymmärrän tai puhun paljon, että se on niin kuin opettajan tehtävä nimenomaan. Sitä johtajuutta on siis monenlaista tiimijohtajuutta. Sitä löytyy tämmöistä sisäistä johtajuutta, eli siellä tiimin sisällä on se tiimijohtaja. Ja sitten löytyy tämmöistä niin kuin ulkoista tiimijohtajuutta, missä sitten se johtaja johtaa sitä tiimiä. Ja tällä tiimijohtajuussanalla, jos nyt lähtee etsimään tällä hetkellä niin kuin varhaiskasvatuksen tutkimusta, niin vasta on ilmennyt, että se tiimijohtajuussana on käytetty, mutta se on nimenomaan sitä päiväkodin johtajan näkökulmasta laadittu niitä tutkimusta, kun sitten nämä meidän tutkimukset nimenomaan kohdistuu siihen opettajan toimintaan, miten se johtaa siellä tiimiä. Tietenkin saattaa olla, että on useampia johtajia, jolloin se myös jakaantuu eri tavoin se johtajuus, mutta siltikin sitä johtajuutta siellä pitää olla ja ehkä se yksi henkilö, joka siinä nimenomaan sitä vastuuta kantaa. Mutta monet tekijät vaikuttaa siihen johtajuuteen ylipäätään ja sen tiimin toimintaan. Siihen vaikuttaa ylipäätään ne päiväkodin rakenteet, minkälaisia siellä on, minkälaiset asiakirjarakenteet on. Tiimityöhön vaikuttaa tietenkin myös minkälaisia odotuksia meidän toiminnalle on. Esimerkiksi ne varhaiskasvatuksen tavoitteet. Jos tavoitteessa tulee muutoksen, se vaikuttaa ja suuntaa sitä tiimin toimintaa. Ja tiimijohtaja tietenkin sitten yrittää saada sitä tiimiä toimimaan johdonmukaisesti kohti niitä tavoitteita. Yksikkökohtaiset tekijät on semmoisia myös, mitkä siellä vaikuttaa siihen. Siinä on johtajalla iso rooli, mutta sitten semmoinen koko yhteisöllisyys vaikuttaa myös tosi vahvasti. Ja tietenkin myös minkälaista tukea se tiimi ylipäätään voi saada. Siihen liittyy täydennyskoulutus, konsultointi ynnä muut. Henkilökohtaisiin tekijöihin liittyy myös sitten meidän jokaisen niin kuin persoona, mutta sitten se kompetenssi myös, mitä siellä on, että miten se tiimityö sinne muotoutuu. Ja sitten on siellä tiimissä itsessään tapahtuvia asioita, mitä pitäisi pystyä niin kuin johtaja tekemään oikein. Tunnistaa se, että nämä kaikki tekijät siellä vaikuttaa. Hyvin usein kuulee sitä, että tämä päiväkodin johtajan puolelta ehkä osoitetaan sen tiimisuuntaan, että se tiimi ei toimi, koska siellä ei ole vaikka tiimirakenteet selkeät. Ja siellä tiimistä sitten osoitetaan taas toiseen suuntaan, että ei meillä henkilökemiat ei toimi, tai ei meillä toimi, meillä johtaja on paikalla, tiimi ei toimi sen takia. Eli sitä vastuuta hirmu helposti aina siirretään johonkin suuntaan. Ja siksi on hirmu merkittävää se, että siellä on joku, joka kantaa sitä vastuuta, että hei, että miten me toimitaan, miten minä toimin, miten sinä toimit. Se on niin merkityksellistä ja me voidaan vaikuttaa siihen, vaikka ne on edelleenkin niitä vaikuttavia tekijöitä siellä taustalla. Ja se tiimijohtajuus on se, että millä pystytään päästä johdonmukaisesti eteenpäin. Ja tällä hetkellä, kun meillä on velvoittavat opetussuunnitelmat, niin se toisella tavalla pakottaa toimimaan johdonmukaisemmin kuin aikaisemmin. Kun aikaisemmin siellä on ollut sitä, vaikka meillä on löytynyt varhaiskasvatuksen suunnitelmat aikaisemmin, siellä on sitä väljyyttä ollut, että miten me lähdetään tekemään ja on pystynyt soveltamaan eri tavoin niitä asioita. Mutta nyt ne on normeja, että pitää toimia tietyllä tavalla. Ja se tuo tähän täysin erilaisen näkökulman tänä päivänä. Sitten ehkä semmoinen, että se on vähän hankalasti ymmärretään ehkä se tiimijohtajuus ylipäätään, että mitä se tarkoittaa. Se tulee meidän tällä hetkessä aineistossa esille, mitä me ollaan hankkimassa. Me siis tehdään jatkotutkimusta tällä hetkellä, missä haastatellaan henkilöitä ja kysytään siellä, että mitä se tiimijohtajuus tarkoittaa. Ja siellä tuodaan aika vahvasti esille, että se on vastuuta. Siihen se helposti jää. Se on vastuuta, se on jotakin tuolla hilluvaa, tuolla ylhäällä. Se on jotain abstraktia, mutta sitä ei oikeastaan tiedetä, mitä se vaatii minulta, miten se vaatii toimintaa. Ja samanlaisia tuloksia on nyt kollegalta Sani Kahilalta tullut, kun hän tutkii tätä johtajuutta myös, niin siellä hirmu helposti tämmöisellä yläkäsitteillä kuvataan sitä omaa toimintaa, mutta sieltä jää se konkretia käytännössä kokonaan poissa. Että mitä se vastuu tarkoittaa, että me vastataan
eri asioista. Tässä on niin kuin yksi semmoinen aika lyhyt kuvaus sitä, että minkälaisia asioita se johtajuus nimenomaan on. Se on sitä, että miten me sitä analysoidaan, sitä toimitaan, tunnistetaan niitä esteitä, rajoittavia tekijöitä sieltä ja keskustellaan näistä asioista, miten me pystytään niitä purkaa, miten me pystytään niihin vaikuttaa. Me ymmärretään ne toiminnan tavoitteet, miten me organisoidaan sitä toimintaa ja miten me lopulta sitä toimintaa arvioidaan. Käytetty tämmöistä Morgensonin ja kumppaneiden tiimijohtajuuden mallia, mistä me ollaan löydetty eri osa-alueita, mikä siihen varhaiskasvatukseenkin voisi soveltua. Se on pikkusen supistettu, koska siinä oli paljon semmoisia, että siihen pystyi ehkä sitten opettajana niinkään vaikuttamaan näihin asioihin, kun toimii tiimijohtajana. Mutta tämmöistä 12 osa-aluetta me löydettiin. Siihen liittyy siirtymävaiheeseen liittyvät asiat, mikä erityisesti on silloin, kun tiimi on muotoutumassa alkuvaiheeseen, niitä, miten sovitaan niitä käytänteitä, miten me asetetaan niitä tavoitteita, mikä se meidän yhteinen tehtävä on. Ja sitten siihen liittyy tämmöisiä toimintavaiheen tehtäviä, mikä tapahtuu siellä hyvin vahvasti siellä lapsiryhmän mukana. Ja siellä on semmoisia asioita, että siihen pystyy vaikuttamaan niin se tiimijohtaja, mutta sitten joihinkin asioihin pystyy myös johtaja vaikuttaa enemmän. Kaikki on semmoisia asioita, että niihin voi vaikuttaa kuitenkin tehokkaasti joka asiaan, mutta joku on semmoisia osa-alueita, että sitten johtaja pystyy enemmän niihin vaikuttaa. Se vaatii enemmän tutkimusta taas, että miten se varhaiskasvatuksen konteksti käytännössä toimii. Että tämä on se Morgensonin tutkimustulos ja sieltä on sitten meidän tulkintaa ollut myös, että mitkä semmoiset palaset on tässä varhaiskasvatukseen liittyvä, että mihin pystyy ehkä se tiimijohtaja enemmän sitten kuitenkin vaikuttaa. Mutta nimenomaan se, että se tiimijohtajuus ei ole yksin toimimista, että se on nimenomaan jaettua, mutta se tiimijohtaja hallitsee sitä kokonaista. Sillä ei ole merkitystä, että onko siinä yksi opettaja vai kaksi opettajaa, että sitä tiimijohtajuutta ja sitä johtajuutta ylipäätään voi jakaa. Mutta sitä me huomattiin omista tuloksista, että silloin kun on useampi opettaja siinä tiimissä, niin havaittiin, että silloin se ehkä se tiimijohtaminen on myös vähän kevyempää, että silloin sitä pystyy jakamaan sitä vastuuta tehokkaammin, jolloin se kuorma ehkä siellä on pikkusen pienempi. Mutta tämä on semmoinen rakenne, mihin tietenkin tuo kirjakin, mitä Inkeri tuossa näytti, niin mitä käsitellään siinä tarkemmin, mutta siinä tulee jo huomattavasti konkreettisempia asioita, että mitä siinä tiimijohtajuuteen kuuluu. Ei enää puhuta pelkästä vastuusta, vaan siellä on niitä toimintoja, mitä pitää tehdä ylipäätään. Miten me tehdään yhteistyötä vaikka muiden tiimien kanssa, mikä kuuluu tuonne tiimin rajojen hallintaan. Tai miten me ratkaistaan tiimissä erinäisiä ongelmia, minkälaisia resursseja meillä on käytettävissä, miten me huolehditaan niistä. Ja siihenkin liittyy siis resurssien tarjoaminen siinä mielessä, että sitten pystyy tiedottamaan, ei välttämättä tiimijohtajan käsissä suoraan, että pystyy tarjoamaan niitä, mutta pystyy välittämään viestiä, että hei, nyt me tarvitaan konsultaatioapua vaikka sieltä varhaiskasvatuksen erityisopettajalta tai jostain muusta. Tai meillä on joku väline, keskeinen väline, mitä me tarvitaan, niin se ei nyt toimi, tai sitten pitää lainata toisesta ryhmästä, mitä tahansa se onkaan. Mutta mun mielestä niin on semmoisia tiettyjä ihania, mä en tiedä onko ne ihania hetkiä tai paljastavia hetkiä siellä varhaiskasvatuksessa niin päivässä, mitkä saattaa niin hoksauttaa, että kaikista asioista ei välttämättä ole ehkä otettukaan keskustelua. Ja ruokailutilanne on aika herkullinen semmoinen, mikä on monesti aika usea huomaa, että siihen niitä liittyy kyllä niitä eriäviä näkemyksiä aika usein. Ja me ollaan nyt tekemässä tutkimusta, että minkälaisia käsityksiä siihen ruokailutilanteeseen ylipäätään liittyy. Yksi siellä kommentoi tällä, että on ärsyttävää, että on olemassa niin paljon erilaisia sääntöjä ruokailuun liittyen. Ja koska ruoka on hyvin tunneherkkää ja sitä keskustelua on joskus hankalaa. Ja sitten jos me ajatellaan taas sitä, että ruokailu, me syön 3 päivässä siellä lasten kanssa, 15 kertaa viikossa, 60 kertaa kuukaudessa, 600-700 kertaa vuodessa, aika toistuva tilanne. Ja siltikin me arkaillaan siitä puhumista.
siinä niin suuri ongelma on se, että me saatetaan puhua siitä, että että meillä on tärkeää kaikille, että siellä maistetaan siinä ruokailutilanteessa sitä ruokaa, tai se ruokailutilanne on rauhallinen. Mutta sitten se keskustelu ei mene sen syvemmälle. Mitä se tarkoittaa minulle se maistaminen? Se voi tarkoittaa eri asia minulle kuin sinulle. Ja me huomattiin sen, kun tehtiin tätä, että niitä käsityksiä liittyy erilaisia. Kun yhdelle se maistaminen saattoi tarkoittaa sitä, että kielen päällä maistaa, että pikkusen haistaa. Toisille se tarkoitti sitä, että ottaa pikkusen sillä lusikallisella, laittaa suuhun sitä. Yhdelle se tarkoitti sitä, että on lautasilla pelkästään sitä ruokaa, niin se on maistamista hänen mielestään. Sitten yhdelle se tarkoitti sitä, että niin monta kertaa pitää ottaa, kun monta vuotta lapsi on, niin pitää ottaa niin monta annosta. Ja yhdelle se tarkoitti taas sitten sitä, että koko lauta niin piti syödä tyhjäksi aina, mitä oli ottanut. Se sitten, että kuinka paljon oli ottanut, se vaikuttaa. Että tämmöiset asiat meillä jää kuitenkin keskustelematta niin kuin helposti sinne syvemmälle. Ja nämä on niitä asioita, mikä ne on kaihertaa, ja kaikkia me ei voi keskustella ennakkoon. Me pystyttäisiin ottamaan niitä asioita keskusteluun, kun tulee, eikä jäisi silloin miettimään niitä ja pohtimaan, että miksi toinen toimii tuolla tavalla. Että onpa kummallista. Ja se jää siihen ihmettelyyn vaan. Ja se on hirmu tärkeää, että me pystytään, meillä on paljon sitä keskustelua, ja silloin kun niitä tulee niitä asioita, niin siinä se tiimijohtajalla on tärkeä rooli. Avata niitä kanavia sille keskustelulle, koska se ymmärrys syntyy sen keskustelun kautta. Ja sitä keskusteluaikaa pitää olla paljon. Siinä on tietenkin paljon muitakin asioita, mitkä siihen vaikuttaa, mutta se, että me pystytään paljon lomasta keskustelua, niin se lyö paljon edellytyksiä sille toimivalle tiimityölle. Eli mä oon tosiaan Satu Valkonen ja toimin tällä hetkellä yliopistotutkijana Itä-Suomen yliopistossa ja tuonkin terveiset nyt suoraan Joensuusta ja sen vuoksi pyysin sitten Susannalta vähän apua tähän diojen jakamiseen ja työskentelen sitten vakituisena tuolla Helsingin yliopistossa yliopiston lehtorina varhaiskasvatuksen opintosuunnassa. Mutta kuten Inkeri tuossa sanoi, niin tässä esityksessä mä valotan sitä, että miten tällaiseen niin kuin uusliberalistiseen ajatteluun kytkeytyvä tehostaminen on läsnä päiväkodissa työskentelevien varhaiskasvatuksen ammattilaisten puheissa. Ja kun Hanna keskittyi tuossa ensimmäisessä puheenvuorossaan johtajiin, niin mulla on sitten nyt henkilöstön näkökulma. Ja erityisesti tässä tehostamispuheessa niin mä tarkastelen tätä tämän niin kuin lapsen edun näkökulmasta. Ja osaltaanhan tämä mun valitsema otsikko on jo hieman provosoima, sillä siinä nämä kaksi määrettä asetetaan tietyllä tavalla toisilleen vastakkaiseksi. Eli onko sitten niin, että pitää valita usein tällaisia kielteisiä merkityksiä heijasteleva tehokkuus ja toiminnan tehostaminen vai ehkä tällainen kaikkien yleisesti vaalima arvo lapsen edun toteutumisesta. Tai ylipäätään, että miten varhaiskasvatuksen ammattilaiset sitten puhuu siitä tehostamisesta ja säästötoimenpiteistä ja miten sitä vastustetaan, jos se mielletään lapsen edun vastaiseksi. Ja jotenkin haluaisin herätellä teitä miettimään sitä, että jos ikään kuin huomaa, että varhaiskasvatustyö on tehostamisen kohteena ja on itse se, joka juuri näitä säästötoimenpiteitä siellä toteuttaa siitä huolimatta, että havaitsee ja tietää sen ikään kuin estämään lapsen edun toteutumista, niin voisiko toimia ehkä jotenkin toisin. Ja tilannehan näyttäytyy aika ristiriitaisena. Mutta mä esitän otteita. Kiitos Susanna, jos voit laittaa seuraavan dian, niin mun johtamasta hankkeesta Osaava varhaiskasvatus. Mä en käytä nyt aikaa enempää sen hankkeen
esittelyyn, mutta ollaan kerätty iso data henkilöstöltä, mutta niin myös johtajilta kuin kuntatason päättäjiltä ja myös opiskelijoilta. Ja tässä nyt näitä henkilöstön näkemyksiä. Eli tästä, jos luette noita otteita, niin huomaatte, että tällainen päiväkotien arkkitehtuuri ja neliöiden tehostaminen ja lapsiryhmien koon kasvattaminen, niin ne on ollut päiväkodissa työskentelevien ammattilaisten puheissa oli tosi paljon läsnä, kun me käsiteltiin toiminnan järjestämistä, toiminnan organisoitumista siellä tiimeissä tai työhyvinvointiin liittyviä teemoja. Ja näistä tiloista käytävällä puheelle oli ominaista myös se, että siellä tietyllä tavalla asetettiin se varhaiskasvatus usein tämmöiseen ajalliseen perspektiiviin. Todettiin jotenkin, että aiemmin oli paremmat lapsiryhmätilat, että oli jokaisella ryhmällä omat tilat ja oli tällainen 3 kasvattajatiimi, jossa oli sitten 21 lasta ja nyt, että aika paljon oli puhetta sitten siitä, että jos on tämmöistä kotipesä- tai kotialueajattelua tai 2 kasvattajan tiimejä, nämä termit hieman vaihteli eri kunnissa, että mitä käytettiin, niin näiden näyttiin niin kuin nimenomaan haastavan sitä niin kuin toiminnan toteuttamistakin. Ja jotenkin ne niin kuin sanottaa sitä, että tällainen nykysuuntaus, jossa pyritään sekä tiloja että lapsia saamaan mahdollisimman paljon ikään kuin tällaista maksimointia, niin että heitä hirvittää se suuntaus tai se on kauheata, kuten tuossa sanotaan. Ja Taina Sillanpää onkin omassa väitöskirjassaan tuonut esille, että näitä päiväkotien tilasuunnittelua ohjaa eritoten tässä ajassa taloudelliset tekijät enemmän kuin sitten ne pedagogiset niin kuin perusteet. Ja tämä tulee kyllä siinä meidän aineistossa todella selvästi esiin. Ja myös tämä muu tutkimusaineisto tukee sitä. Ja tämän tehostaminen tuottaa tuohon varhaiskasvatustyöhön monia seuraamuksia. Ja näyttää siltä, että vaikka henkilöstö ja muutkin niin haluaa ikään kuin väistää sitä tai eivät haluaisi sitä toteuttaa, mutta eivät koe, että heillä on niin kuin mahdollisuuksia siihen toisin tekemiseen. Et sitä, että onko sitten tilanne nyt huonompi tai parempi ja missä suhteessa tai millaista se ennen oli, niin suosittelen kuuntelemaan sitten myös päivän viimeisen puheenvuoron, eli Eeva-Liisa Onnismaan ja tässä illan viimeisessä sitten puheenvuorossa ottaa kantaa siihen. Mutta nämä aineistoesimerkit tuo myös esiin niitä ammattilaisten näkemyksiä siitä, että miksi niitä tiloja tehostetaan. Ja usein näyttää siltä, että tavoitteena ei välttämättä ole se laadukas varhaiskasvatus ja lapsen etu, vaan ikään kuin muut määreet, sellaiset taloudelliset perusteet. Ja just nämä suhdeluvut on niin kuin yksi asia, joka puhututti todella niin kuin paljon ja erityisesti työn hyvinvoinnista puhuttaessa, mutta myös silloin, kun puhuttiin vaikka siitä, että millaisia mahdollisuuksia on suunnitella työtä ja sitä pedagogista toimintaa. Ja henkilöstö usein niin kuin näyttäytyykin toden totta tällaisena ylimääräisenä resurssina, jota voi siirtää, jota Hannan ensimmäinen puheenvuoro käsitteli. Meidänkin hankkeen aineistossa nämä päiväkodin johtajat kuvaavat nimenomaan sen päätöksenteon toteutuvan hirveän ristiriitaisessa tilanteessa. Et toisaalta heiltä odotetaan sitä niin kuin yksikkötason pedagogiikan johtamista, ja sitten taas toisaalta voidaan niin kuin ajatella, että niin heidän pitää vastata juuri näihin niin kuin kuntatason reunaehtoihin tai säästöpyrkimyksiin, eli on todella tällaisessa ristivetoisessa niin kuin asemassa ne johtajatkin siellä. Ja onkin ajateltu tai todettu kansainvälisissä tutkimuksissa, että tällainen uusliberalistinen eetos on tuottanut siihen päiväkodienkin johtamiseen, olkoon ne sitten yksityisiä tai kunnallisia, niin ikään kuin, että sitä täytyy johtaa ihan niin kuin mitä tahansa niin kuin yritystä. Eli siinä tulee ikään kuin se, että vastakkain se, että missä määrin voidaan huolehtia sitä lapsen edun toteutumisesta silloin, jos katsotaan, että niin kuin täytyy tehdä jotakin säästämistoimenpiteitä, jotka voi sitten vaikuttaa siihen, että henkilöstöä vaikka siirretään jatkuvasti paikasta toiseen. Ja tätä johtajien
näkemyksiä tähän työhön. Käsittelen mun kollegan Jaana Pessosen kanssa ylihuomenna Eduka-puheenvuorossa, että jos olette siellä lauantaina, niin tervetuloa kuuntelemaan. Mutta joka tapauksessa ne ristiriidat siitä, että miten haluaisi tehdä sitä työtä ja mitkä on sitten niitä resursseja sen työn tekemiseen, niin ne näyttää koskettavan kyllä niin kuin monella tasolla varhaiskasvatuksen parissa työskenteleviä. Ja jos niin kuin ajattelee sitä laadukasta pedagogiikkaa, niin se lapsen etu on tietenkin se, että heillä on oikeus koulutettuihin varhaiskasvatuksen työntekijöihin ja opettajaan, ja myös tällaisiin pysyviin vuorovaikutussuhteisiin, tukeen ja turvalliseen varhaiskasvatusympäristöön. Ja jos nyt luette näitä otteita sieltä haastatteluista, niin näyttää siltä, että nämä nimenomaan ikään kuin vaarantuu tai niiden toteutuminen ehkäistyy sen vuoksi, että jollain tavalla se säästäminen tai tehostaminen on johtanut sellaiseen tilanteeseen, että ne ei ole ensisijaisia, jotka siihen päätöksentekoon vaikuttaisi. Mutta tosiaan kyse on hirveän monimutkaisesta tilanteesta, niin katsotaanpa sitten sitä seuraavaa diaa, että mihin se näyttää johtaneen. Eli tämä tilojen tehostaminen ja henkilöstön siirrettävyys tuo muutenkin, me ollaan yleensä puhuttu varhaiskasvatuksesta ja päiväkodin kulttuurista tämmöisestä, että siihen liittyy paljon katkoksia ja keskeytyksiä, että siellä on aina se lasten kanssa toteutettava toiminta on jollain tavalla niin kuin katkeaa, kun joku tulee tai jotain muuta tapahtuu. Ja ehkä siihen nyt tällä hetkellä myös sellainen tietty pirstaleisuus ja ennakoimattomuus on myös niin kuin luonnehtii sitä. Ja nämä on hyvin niin kuin päinvastaisia, jos me mietitään sitä, että mitä henkilöstö toivoo, että millaista se arki olisi. Eli toivotaan sitä työrauhaa, toivotaan pysyvyyttä, toivotaan ennakoivuutta erityisesti. Ja näyttää siltä, että ei niin kuin lapsille ole tarjolla sitä niin kuin pysyvyyttä. Ja silloin etenkin ne lapset, jotka tarvitsevat tukea tai hyötyisi eniten nimenomaan tämmöisestä suunnitellusta pedagogisesta toiminnasta, niin voi olla, että he eivät juuri sitten saa sieltä varhaiskasvatuksesta sitä, mitä heidän kuuluisi saada. Hannan väitösohjaaja Maiju Paananen on esimerkiksi tästä aiemmin puhunut. Ja tämä henkilöstön kertoma myös kuvastaa sitä, että näihin suhdelukuihin pyrkiessä sitä toimintaa vähän arvioidaan silleen, että miten paljon ne lapset tarvitsevat apua, kuten tässä eräs sanoo. Ja sillä tavalla henkilöstö joustaa sitten sen mukaisesti. Ja tällainen jatkuva oman toiminnan niin kuin mukauttaminen alati vaihtuvaan työn vaatimuksiin on niin kuin henkilöstölle raskasta ja se uuvuttaa. Ja opettajat erityisesti toi haastattelussa esiin, että toisenaan se pedagogisen toiminnan suunnittelu on hankalaa, eikä vaan sen vuoksi, ettei ne aina ehkä toteudu ne ikään kuin lainmukaiset SAK-ajat, että niitä ei onnistuta pitämään, vaan nimenomaan se, että kun tarkastellaan, että onko sitä henkilöstöä riittävästi suhteessa lapsiin, niin ei koskaan tiedä sitä, että minkälaisella kokoonpanolla sitten ollaan toteuttamassa toimintaa ja miten se niin kuin onnistuu. Ja se ehkä sitten johti myös osaltaan siihen, että toisenaan niin kuin koettiin sitä niin kuin turhautumista siihen työhön, että tulee tehtyä myös paljon sellaista, jota ei pääse sitten toteuttamaan yhdessä lasten kanssa. No, tällaisen pedagogisen suunnittelun ja tällaisen tavoitteellisen toiminnan vastapuolelleksi voidaan just mieltää tällainen kaoottinen meno, jolloin siitä työstäkin tulee tietyllä tavalla selviytymistä ja että saadaan edes ne minimit hoidettua, kuten tässä voitte lukea. Ja seuraava puheenvuoro, Jolanda Havisalmi keskittyykin juuri tähän varhaiskasvatuksen kaoottisuuteen, mutta että näiden niin kuin esimerkkien valossa mä esitän, että tällaiset niin kuin erityisesti, mitä on tullut uusliberalistisesta tällaisesta paineesta ikään kuin mitata ja tehdä näkyväksi sitä työtä, että me saadaan jollain tavalla lukuja, jota seurata ja katsoa, että onko toiminta kannattavaa ja riittävän niin kuin tehokasta. Tästä mittaamisen ja arvioinnin menetelmät jollain tavalla näyttää vähentämään sitä varhaiskasvatuksen pedagogiikan mahdollisuuksia tarjota
sellaista lasta tai sellaista kasvatusta, josta sen niin kuin lasten ajatellaan hyötyvän. Kuten Inkeri tuossa sanoi, että varhaiskasvatus tuottaa niitä myönteisiä vaikutuksia. Ja tässä on erityisen tärkeää niin kuin muistaa se, että se on se laadukas varhaiskasvatus, jonka me tiedetään olevan tärkeää lapsille, perheille ja niin kuin yhteiskunnalle. Ja meidän tulee niin kuin enemmän ikään kuin käydä sitä yhteiskunnallista keskustelua nimenomaan sit varhaiskasvatuksen laadusta ja niistä laadunvaihteluista. Että ihan kun tässä tuli illan aikana esiin, niin kyse on myös niistä kuntatasolla tehdyistä päätöksistä sen suhteen, että millaisia panostuksia tehdään, koska kunnilla on itsehallinto siinä asiassa. Eli tulisi katsoa sitä lapsen edun toteutumista ja niin kuin kriittisesti myös. Mä oon esittänyt varhaiskasvatuksen opettajalehden sellaisessa haastattelussa, että meidän ei tulisi tyytyä vaan siihen, että ne päiväkodin ovet on avoinna, vaan katsottava sitä, että miten se varhaiskasvatustyö vastaa lain sille asettamia niitä sisältötavoitteita, ja sen jälkeen käytävän niin kuin keskustelua siitä, että mitkä ne niin kuin resurssit on sitten tuottaa sellaista palvelua, joka vastaa niihin lain asettamiin tavoitteisiin. Että usein jotenkin näyttää siltä, että mittarina näyttää olevan se, että palvelu pyörii ja ovet ovat avoinna sen sijaan, että pyrittäisiin panostamaan siihen, että se todellakin tuottaisi niitä myönteisiä vaikutuksia lapselle tässä ajassa heti, kun he elävät lapsuuttaan, mutta myös sitten myöhemmin. Et juridisesti on niin kuin hyvä muistaa, että kunnille se velvoite ei ole tuottaa vaan sitä varhaiskasvatuspalvelua, vaan lain mukaan heidän tulee huolehtia siitä, että se vastaa sitä lakia. Eli että vaikka on niitä eri lakia ja niitä ristivetoja, niin on myös niin kuin ymmärrettävää, että se lapsen etu on se ensisijainen, ja lapsen oikeuksien sopimus on meillä Suomessa velvoittavana lakina voimassa, ja se tarjoaa meille myös sitä perspektiiviä, että miten meidän pitäisi eri lakeja katsoa. Ja sitten toinen se asia, mitä haluan korostaa, on se, että varhaiskasvatuslain mukaan ei riitä se, että ne päiväkodit tosiaan niin kuin pyörii ja ovat auki, vaan se toiminta tulee olla laadukasta. Eli tavallaan työn tehostamisella toki voidaan ajatella, että sillä on myös jotenkin myönteisiäkin merkityksiä ehkä, ja usein niin kuin liittyy semmoiseen niin kuin suorittavaan työhön, että se jotenkin aika huonosti sitten näyttää sopivan semmoiseen työhön, jota ei katsota vaan tämmöisenä yksittäisinä suorituksina, vaan joka on sivistyksellistä, vuorovaikutuksellista ja tällaista tuottavaa työtä. Mutta se, että vaikka sellaiset tehostamismittarit ja arvioinnit tuntuu sopivan aika huonosti, niin se ei kuitenkaan millään tavalla ole estänyt, etteikö niitä käytettäisi. Että jotenkin päinvastoin näyttää siltä, että hyvinkin paljon me ollaan kiinnostuttu mittaamaan niitä asioita enemmänkin euroissa kuin sitten siinä, että onko tämä palvelu todellakin sitä niin kuin vaikuttavaa ja hyvää, riittävän laadukasta. Ja tämä suhdelukujen käyttö tai kikkailu, johon tätä termiä monet käyttikin meidän haastattelussa, niin se ei nimenomaan näytä niin kuin nostavan sitä laatua. Että se on niin kuin selkeästi sellainen asia, josta paljon niin kuin puhuttiin. Ja he kertovatkin, että millaisia seuraamuksia siitä on, kun matematiikka laitetaan kuntalaskuriin. Eli tavallaan ikään kuin, että tämmöisellä niin kuin mittarilla ei ole semmoista mieltä, joka tavoittaisi sitä lain henkeä ja pyrkimyksenä katsoa niitä asioita sieltä lasten näkökulmasta. Tilanne on vähän nurinkurinen, kun pyritään tehokkuuteen, mutta sitten niin kuten tässä viimeisessä esimerkiksi opettaja hyvin tiivistää, että se voi myös tuoda tällaista epätehokkuutta mukaan. Ja jotenkin haluaisin, että katsoisitte sitä arvioinnin lähtökohtana nimenomaan sitä varhaiskasvatuslakia ja niitä opetussuunnitelmia ja käytäisi sitä keskustelua siellä tiimeissäkin. Tuossa Samuli puhui tästä tiimijohtajuudesta, niin erityisesti niin kuin opettajan johdolla
katsottaisiin sitä, että miten se lapsen etu siellä ryhmässä tulee toteutuneeksi ja käytäisiin yhdessä keskustelua läpi myös niitä lain asettamista tavoitteista, koska kaikilla on erilainen koulutus ja ymmärrys siitä, että miten niitä asioita lähetetään, niin on tärkeää myös luoda se tiimissä se yhteinen jaettu käsitys siitä, että mikä on se suunta ja miten me ymmärretään esimerkiksi se, että mikä on millainen oppimisympäristö lapselle on hyvä. Siellä voi tulla esiin erilaisia asioita, eli jotenkin tartuttaisiin niihin epäkohtiin silloin, kun niitä huomataan ja käytäisiin yhdessä keskustelua siitä, että miten voidaan tehdä. Eli lapsen oikeuksien sopimus antaa sitä meille hyvää ohjenuoraa siihen, että missä tärkeysjärjestyksessä meidän tulisi toimia usein tavallaan ne perustelikin nämä henkilöstö sitä, että varhaiskasvatuksessa työskentelee niin kilttiä ihmisiä, että mehän vaan tehdään sitä, mitä meille niin kuin sanotaan, niin kehotan käymään sitä kriittistä keskustelua nyt siellä ryhmissä ja johtajan kanssa niistä asioista, että teillä on koulutuksen tuomaa asiantuntemusta ottaa niitä asioita esille ja toivon, että se lapsen etu ja keskustelu siitä, että miten me voidaan tietää, että toteutuuko se, niin nämä olisi niitä niin kuin tärkeimpiä ja keskeisimpiä asioita, koska sitten kun meillä on se yhteinen ymmärrys suunnasta ja siitä lapsen edusta ja varhaiskasvatukselle asetetuista tavoitteista, niin voidaan paljon paremmin sitä kohti mennä ja myös ehkä vastustaa ja hieman olla sitten ei niin kilttejä ja välillä ehkä tottelemattomiakin ja katsoa, että mitä voidaan tehdä sitten niin, että me itse tehtäisiin sitä työtä niin, että lasten on hyvä olla. Säätiön toiminnanjohtaja ja samalla lastentarhan museonjohtaja Taina Sillanpää on luvannutkin esitellä tätä lastentarhamuseon tutkimustoimintaa ja viimeisimpiä tutkimusartikkeleita. Mä ajattelin, että mä esittelen nyt tätä tutkimustyötä Lastentarhamuseossa vähän laaja-alaisemmin, eli puhun myös vähän kokoelmatyön parissa tehtävästä tutkimuksesta, sitten ihan näyttelysuunnittelun ja toteutuksen osalta tutkimuksesta ja sitten vielä vähän aikaa tästä ihan tieteellisestä tutkimuksesta ja artikkeleista. Mutta lähdetään liikkeelle tästä kokoelmatyöstä ja voidaan sanoa, että se siinä kokoelmatyössä tutkimus on olennainen osa työtä. Eli mitä enemmän esimerkiksi esinekokoelman esineiden takaa löytyy tietoa ja tarinoita, niin sitä arvokkaammaksi ne kokoelmassa nousevat. Tuossa näkyy 4 näkökulmaa museoesineen arvioimiseen, museoesineen arvoon. Voidaankin sanoa, että esimerkiksi esineen kuluneisuus ei automaattisesti laske sen arvoa museaalisessa mielessä. Eli huonokuntoinen esinekin voi olla arvokas, jos sillä on historiallisesti merkityksellinen tarina. Eli siinä mielessä tutkimustyö on tärkeää kokoelmien osalta. Meillä on Lastentarhamuseossa noin 3400 esinettä esinekokoelmassa ja esineiden määrä kasvaa koko ajan ja viime vuosina on paljon tehty työtä. Ollaan otettu uusi kokoelmanhallintaohjelma käyttöön ja kuvattu esineitä ja sen seurauksena nyt osa esineistä on nähtävissä kansallisessa finna.fi-hakupalvelussa, joka tarjoaa siis kulttuuriperintöä ja mahdollisuuksia oppimiseen ja myös lähteitä tutkimukseen. Eli kuka tahansa meistä voi mennä sinne finna.fi-palveluun ja lähteä hakemaan sieltä sitten Lastentarhamuseon esinekokoelman esineitä. Tässä esimerkkinä kengänkiillotusteline tarvikkeineen. Lastentarhamuseo toimii asiantuntijana tietysti erilaisissa varhaiskasvatuksen historiaan liittyvissä tutkimuksissa tai historiikkien tekemisissä. Ja tietysti sitten tämän yhteistyön myötä saadaan lisää tietoa myös meidän tietämykseen varhaiskasvatuksen historiasta. No, toinen tärkeä asia meillä on valokuvakokoelma ja valokuvakokoelmaan tällä hetkellä kuuluu lähes 8000 valokuvaa, josta yli 5000 on digitoitu ja näistä osa tulee sitten tässä varmaan tämän vuoden aikana sinne finna.fi
palveluun. No valokuvissa tietysti, kun niitä analysoidaan, niin pitää miettiä, että kuka valokuvan on ottanut, milloin se on otettu ja mitä se ehkä kertoo itse valokuvaamisen historiasta. Monenlaisia asioita nousee mieleen, mutta sitten toisaalta valokuvamateriaalia voidaan pitää visuaalisena representaationa jostakin toiminnasta tai jostakin ympäristöstä esimerkiksi. Tässä nyt esimerkkinä valokuva Ebenezerin pihalta, jossa lapset kiillottavat kenkiä 1920-luvulla. Eli tässä näette vähän samannäköisen, ehkä ihan samankin kengän kiillotustelineen, mikä oli äsken tuolla esinekokoelmassa. Eli näin myös niin kuin valokuvien ja esineiden ja asiakirjojen yhteen sovittamalla niin saadaan lisää tietoa siitä toiminnasta siellä historiassa ja siitä, että esimerkiksi 20-luvulla on kiillotettu kenkiä ja niin on ollut nahkakenkiä ja ne ovat tietyn näköisiä ja näin poispäin. Käytämme tutkimusta myös näyttelysuunnittelussa ja näyttelytoteuttamisessa ja siinä valokuvat on tietysti oiva apu. Ja viime aikoina on tehty tämmöistä osittaista näyttelyuudistusta pajahuoneen osalta ja siinä sitten ollaan tutkittu interiööriä vanhoista valokuvista ja tämä tila on aikoinaan ollut siis leikkihuoneena toiminut. Vanhoista valokuvista on saatu tietoa esimerkiksi tapetin ja maalipinnan korkeuden välisestä suhteesta ja siitä tunnelmasta, mikä siinä tilassa on valokuvien kautta ollut silloin aikoinaan. Mutta sitten tietysti ihan myös tämmöisiä konkreettisia asioita, kuten että minkälaiset valokatkaisimet oli ja näin poispäin. Mutta sitten tämä viimeinen asia tässä pajauudistuksessa on ollut tällainen kaide. Tässä on näyttämö tarkoitettu draamaesityksiin ja sitten siinä on kaide ja tämän kaiteen arkkitehtoninen idea on tullut kakkoskerroksen kaiteesta, joka se on aikuisten mittakaavassa, mutta tämä pajahuoneen uusi kaide on sitten lapsen mittakaavassa. Ja tuossa itse asiassa näkyykin artikkeli, mikä on julkaistu Nordic Journal of Educational History journaalissa tuossa viime vuoden joulukuussa, joka käsittelee lapsen mittakaavaa tuolta 20-luvulta 80-luvulle. Mutta sitten mennään tähän tieteelliseen tutkimukseen, eli tosiaan tämmöisenä tuoreempana tutkimuskontribuutiona niin on meidän museon itse asiassa 4 hengen voimin kirjoittamat 3 artikkelia. Ja ne on tosiaan tullut tämmöiseen laajaan käsikirjaan The Bloomsbury Handbook to Friedrich Fröbel. Ja kaikki lähti alkunsa siitä, että oltiin tosiaan tai meidän piti osallistua kansainväliseen International Fröbel Societyn järjestämään konferenssiin Edinburghissa vuonna 2020, mutta kuinkas kävikään, sitä ei järjestetty, vaan sitten se järjestettiin seuraavana vuonna webinaarina. Ja sitten osittain näistä konferenssiesitelmistä ja osittain muuten niin koottiin sitten tämmöinen todella laaja julkaisu, yhteensä 48 artikkelia. Ja tässä julkaisussa tuodaan esille, mitä Fröbel tarkoittaa nykyään erilaisissa ympäristöissä ympäri maailmaa. Että tässä on tosiaan niin kuin kaikista maanosista tutkijoiden ja ammattilaisten artikkeleita Pohjois- ja Etelä-Amerikasta, Euroopasta, Australiasta, Afrikasta ja Aasiasta. Ja meiltä nyt sitten Suomesta tähän 3 artikkelia meidän voimin ja sitten itse asiassa professori Aili Heleniukselta vielä 1 artikkeli, eli 4 yhteensä. Artikkeli 33, eli Fredrika ja Susannan artikkeli käsittelee Fröbelin aitojen palikoiden ja jättipalikoiden välistä suhdetta.
kertoo samalla tästä pitkäjänteisestä kehittämistyöstä, jota Lastentarhamuseossa tehdään. Ja tästä Lastentarhamuseon kehittämästä Fröbelboxista on julkaistu myös toinen vertaisarvioitu artikkeli Global Educational Review-journaalissa. Ja sitten nämä kaksi muuta artikkelia, Inkerin ja mun yhteinen artikkeli, ja sitten tämä mun artikkeli käsittelee muistitietoa ja sen hyödyntämistä tutkimuksessa. Ja molemmissa ammennetaan suomalaisen varhaiskasvatuksen fröbeliläisestä perinteestä. Ensimmäisessä taidekasvatuksesta ja sitten tässä toisessa keittiötilasta ja keittiötilan muutoksista. Tässä lyhykäisyydestään lisää löytyy Lastentarhamuseon nettisivuilta aihepiiristä, ja sen haluaisin vielä sanoa, että Ebenezer-säätiön yhtenä tehtävänähän on tukea varhaiskasvatuksen tutkimusta. Eli joka toinen vuosi Ebenezer-säätiö jakaa apurahan varhaiskasvatuksen alueeseen liittyvän väitöskirjatutkimuksen loppuvaiheen viimeistelyyn, ja viimeinen apuraha jaettiin viime syksynä, eli kaikille väitöskirjatutkijoille tämä tiedoksi. Joo, mä oon tosiaan Jolanda ja mä esittelen täällä mun ja Reunamon tekemää tutkimusta, mistä varhaiskasvatuksen kaauksessa on kysymys. Ensin mä ajattelin, että katsotaan vähän, minkälaista keskustelua mediassa on tästä aiheesta käyty. Se on ollut paljon esillä. Ja tähän ihan alkuun mä otin, että minkälainen toi opettajapula tilanne on ollut viime vuonna. Ja Helsingissä on puuttunut 1300 opettajaa, Espoossa 600 ja Vantaalla 400. Eli tämmöisistä luvuista on kyse. Ja Hesarin kyselyssä 100 varhaiskasvatuksen ammattilaiset kertoivat uupumuksesta ja lasten levottomuudesta, kun henkilökuntaa on liian vähän. Mietin usein aamuisin, onko lapseni turvassa. Se ajatus vaivasi töissäkin. Pitää hymyillä iloisesti, vaikka tietää, että päivästä on tulossa kaos, jossa huolehditaan vain siitä, ettei kenelläkään satu mitään pahempaa. Eli näistä meille kyllä värittyy aika kaoottinen kuva sieltä varhaiskasvatuksen arjesta. Eli tämän tutkimuksen lähtökohtina toimi se, että tämä aihe on ollut tosi paljon esillä, mutta sitä ei ole tutkittu ihan hirveän paljon sitä itse kaaosta, ainakaan Suomen kontekstissa. Ja tämän tutkimuksen tavoitteena oli sitten tarkastella, että mistä siinä kaauksessa oikeastaan on kysymys. Ja sitä kautta päämääränä oli saada välineitä myös sen kaaoksen purkamiseen ja sen laadun vahvistamiseen siellä varhaiskasvatuksessa. Ja tässä tutkimuksessa on ollut tarkastelun keskiössä oppimisympäristö, vuorovaikutus, pedagoginen toiminta ja johtaminen eri tasoilla. Ja tässä kaaoksella tarkoitettiin tilannetta, jossa henkilöstö on oppimisympäristön arvioinnissa kuvannut työtään ja ryhmän toimintaa hajanaiseksi, epätietoiseksi ja kaoottiseksi. Ja sitä kautta me lähdettiin sitten tutkimaan, että mitä muita tekijöitä tähän väittämään yhdistyi. Ja tässä vielä vähän tiivistettynä, että mitä aiemmat tutkimukset osoittaa, että mitkä on niitä kuormittavia tekijöitä siellä meidän arjessa. Siellä on kova melu, kiire ja jatkuvat muutokset tunnistettu yhdeksi tekijäksi. Ja niin kuin on tullut jo monessa kohdassa esiin, niin henkilöstöpula ja suuri vaihtuvuus, mikä on myös tosi ajankohtainen tilanne meillä Suomessa. Sitten on tunnistettu haasteet palkkauksessa, työhyvinvoinnissa ja työolosuhteissa. Ja lisäksi epäselvyydet henkilöstön työnkuvissa, vastuissa ja velvollisuuksissa, kun toimitaan moniammatillisessa tiimissä, missä on opettaja ja hoitaja ja ehkä avustaja tai sosionomi, niin edelleen tunnistetaan, että tässä työnkuvissa niin on epäselvyyttä. Vaikka niitä on yritetty jo kirkastaa, niin edelleen näin nähdään. Ja lisäksi on sitten vielä hallinnollisten ja pedagogisten vaatimusten lisääntyminen. Eli koetaan, että on lisääntynyt paljon ne työt, mitä tehdään vaikka siellä tietokoneella ja pois lapsiryhmästä. Vähän tämän tutkimuksen tuloksista yleisesti. Tutkimuksen tulokset osoittavat, että vaikka varhaiskasvatuksessa vallitsevasta kaaoksesta puhutaan paljon, sitä korkeaksi arvioita kaaosta esiintyy suhteellisen vähän. Oikeastaan vain 0,8% vastanneista tässä tutkimuksessa koki työn ja ryhmän toiminnan olevan usein hajanaista, epätietoista ja kaoottista. 3,4% vastanneista kertoi väittämän kuvaavan ryhmän tilannetta hyvin ja 14,3% jonkin verran.
Eli vaikka me nähdään tosi paljon tällä hetkellä sitä viestiä sieltä kentältä niistä kaoottisista tilanteista, niin haluan kuitenkin tuoda esiin, että se ei ole koko totuus, se on osa totuudessa joissain ryhmissä, joissain taloissa, mutta on tosi paljon laatueroja ihan taloissa ja ryhmissä. Lähdetään sitten katsoa vielä vähän tarkemmin näitä tuloksia ja miten kaos näyttäytyi päiväkodin ja lasten toiminnassa. Eli kun me tarkasteltiin päiväkodin toimintaa, siellä etenkin korostui enemmän kaoottisina tämmöiset rutiinitilanteet päivässä, eli ruokailu, lepohetki, pukemistilanteet ja tämmöiset perushoidolliset tilanteet. Ja sen lisäksi lasten vapaa leikki korostui siellä. Eli semmoinen leikki, mitä lapset leikkii keskenään, missä ei ole aikuista läsnä. Ja taas kun me tarkasteltiin sitä tuettua leikkiä, missä aikuinen on auttamassa, kuuntelemassa ja tukemassa lapsia, niin siellä se kaos taas näyttäytyi paljon vähäisempänä. Ja sitten taas kun tarkasteltiin lasten toimintaa, niin siellä korostui etenkin tämmöinen kielletty toiminta, sääntöjen vastainen toiminta, lisäksi haahuilu ilman fokusta, lapsi vähän kuljeskelee ilman tekemistä, katselee ympärilleen ja kävelee. Sitten korostui myös rutiininomainen toiminta ja leikeistä erityisesti korostui esineleikki, eli tämmöinen ehkä vähän yksinkertaisempi leikki, missä lapsi vaikka leikkii palikoilla. Katsotaan vielä, mitä kaaoksen taakse siis kytkeytyy. Kun me tarkasteltiin kaikkia niitä oppimisympäristön väittämiä, niin yksi tekijä, mikä sieltä löytyi, ja tämä selitti eniten tästä ilmiöstä, niin oli se riittämättömät resurssit ja rakenteet, mikä on ehkä just sieltä mediastakin tuttu ja ehkä yleisesti jo semmoinen tiedostettu tilanne. Ja silloin kuvattiin, että aika ei riitä toiminnan kehittämiseen ja kiireen keskellä pyritään selviytymiseen. Ja toisena tekijänä sieltä nousi esiin puutteellinen pedagoginen johtaminen ja osaamisen kehittäminen. Eli silloin koettiin, että vastuita ja johtajuutta ei ollut jaettu selkeästi ja vahvempaa johtamista kaivattiin eri tasoilla koko yksikössä. Sen lisäksi sieltä tunnistettiin kylmä ilmapiiri ja epäsensitiivisyys. Ja silloin sensitiivinen ote tuntui olevan hukassa. Vuorovaikutukseen kaivattiin enemmän iloa ja myönteisyyttä. Eli me nähdään myös, että tämä kaos kytkeytyy tähän sosiaaliseen oppimisympäristöön myös. Ja katsotaan vielä vähän tarkemmin, miten se näyttäytyi siis siinä vuorovaikutuksessa. Ja me tarkasteltiin henkilöstövuorovaikutustapoja, ja siellä me nähtiin tämmöistä negatiivista suhtautumista, mikä tarkoittaa sitä, että aikuinen suhtautuu lapseen vähättelevästi, jyrää yli omalla mielipiteellään, ei ole vastaanottavainen. Sitten korostui myös tämmöinen tilanne, missä aikuisen huomio on toisaalla kuin siinä lapsessa, ketä tässä tilanteessa siinä havainnointiin. Ja sitten taas kun me katsottiin lasten vuorovaikutustapoja, siellä korostui dominoiva vuorovaikutustapa, eli semmoinen, missä lapsi pitää kiinni omista näkemyksistään, eikä ole vastaanottavainen muiden ajatuksille tai ideoille. Tai sitten vetäytyvä vuorovaikutustapa, jossa lapsi kokonaan vetäytyy siitä yhteisestä vuorovaikutuksesta syrjään. Ja näitä kun me tarkastellaan yhdessä, niin me huomataan, että oikeastaan näissä molemmissa esiintyy vähiten semmoista avoimuutta ja yhteistyöhön pyrkimistä, että ikään kuin molemmat yrittää vain pitää niistä omista näkemyksistään kiinni, ei päästä yhteistyöhön tai jakamaan sitä tilannetta, vaan yritetään jyrätä sillä omalla näkemyksellä se tilanne läpi. Ja me siis nähdään, että se kaos heijastuu siihen sosiaaliseen oppimisympäristöön ja vuorovaikutukseen. Ja kun tarkastellaan myös aiempaa tutkimustietoa, niin me nähdään, että stressi lisääntyy kaoottisessa ympäristössä, ja sitten taas vuorovaikutuksessa on vähemmän responsiivisuutta ja sensitiivityyttä. Ja meistä varmaan jokainen tunnistaa sen, että jos on stressaantunut ja väsynyt, niin silloin on aika vaikea löytää sitä kärsivällisyyttä ja lempeyttä, mitä totta kai etenkin tarvittaisiin paljon, kun pienten lasten kanssa toimitaan. Sitten me myös nähdään, että lasten sosioemotionaalinen tuen tarve lisääntyy. Eli kun lapset toimii paljon itsenäisesti, eivät tule kuulluksi, ei tule huomatuksi,
niin sitten se tuen tarve vaan kasvaa. Ja tätä myöten sitten lämpimät kohtaamiset vähenee henkilöstön ja lasten välillä, ja sitten taas negatiivinen vuorovaikutus lisääntyy. Eli tässä herkästi joudutaan aika tämmöiseen negatiivisen vuorovaikutuksen kehään, missä samaan aikaan lapset tarvitsevat enemmän, ja sitten taas henkilöstö ehkä kokee, että ei riitä siihen, mihin kaikkeen lapset heitä tarvitsisivat siellä arjessa. No, mitä asioita me voitaisiin sitten tehdä sen kaaoksen kesyttämiseksi? Niin me tarvitaan pedagogisen osaamisen ja johtajuuden vahvistamista. Ja se riippuu ehkä vähän siitä tilanteesta, että miten sitä sitten tarvitaan. Että onko se lisäkoulutusta tai annetaanko me opettajille lisää tukea siihen pedagogisen johtamisen suunnitteluun ja toteuttamiseen, esimiehen tukea, erityisopettajan tukea, mitä tarvitaan. Ja tähän liittyy myös se moniammatillisuuden kirkastaminen, vastuiden ja velvollisuuksien selkeyttäminen, että jokaisella tiimin jäsenellä olisi tosi selkeä se arki ja tietäisi, mitä pitäisi milloinkin tehdä läpi päivän. Ja on selkeä se yhteinen tavoite. Sen lisäksi me tarvitaan suunniteltuja rakenteita tukemaan sitä arkea. Tosi tärkeää on saada riittävästi SAK-aikaa, suunnittelua ja arviointia ja kehittämistä. Siitähän tässä kaikessa on kyse. Sitä nimenomaan tarvitaan, jotta me päästään tästä kaaoksen kierteestä eteenpäin. Ja tarvitaan väylät tiedonkululle arjessa, toimivia palaverirakenteita, jotka toistuu ja ylläpitää sitä yhteistä kehittämistä. Pienryhmätoiminta on hyvä tapa jakaa selvästi vastuuta ja myöskin mahdollistaa tavallaan sitä, että se aikuinen on siinä läsnä siinä hetkessä. Rajataan selkeästi se, mikä on se mun porukka, mikä on se mun tehtävä tällä hetkellä. Ja aikuinenkin pystyy keskittymään ehkä vielä vahvemmin siihen. Sitten koko päivä pedagoginen näkökulma on todella tärkeä, niin kuin me niistä tutkimustuloksistakin nähtiin, niin se kaos korostui erityisesti niissä hetkissä, mitkä ei ole niitä jo etukäteen suunniteltuja tuokioita, vaan ne oli niitä perushoidon tilanteita, siirtymiä, ruokailuja, lepohetkiä, jotka vie oikeasti aika ison osan sitä varhaiskasvatuksen päivää. Tuokio voi olla 30 minuuttia, sen lisäksi meillä on vielä kokonainen päivä, ja sitä täytyisi suunnitella myös samalla tarkkuudella yhdessä tiimin kanssa. Ja siihen semmoista selkeyttä, toistoa, rutiinia. Niin se on ehdottomasti myös tärkeä näkökulma tässä. No, miten voimme vaatia henkilöstöltä jatkuvaa toiminnan kehittämistä ja ongelmien ratkaisua, jos resurssit eivät riitä edes perusasioihin ja sujuvan arjen pyörittämiseen? Se on vähän ristiriitainen tilanne, että me vaaditaan oikeastaan enemmän työtä niiltä, ketkä on jo ehkä valmiiksi vähän hädässä ja pulassa siinä arjessa ja tuntuu, että meidän resurssit ei vaan riitä. Niin siinä on vähän semmoinen pattitilanne, että mistä me saadaan sitä lisää, jotta me päästään sitä toimintaa kehittämään. Että tässä erityisen tärkeää on se, että sille henkilöstölle oikeasti löydetään sitä aikaa yhteiselle pedagogiselle arvioinnille ja kehittämiselle. Että sitä oikeastaan pitäisi saada enemmän kuin ehkä semmoisessa tilanteessa, missä kaikki sujuu. Että on aikaa pysähtyä siihen yhteiseen asian äärelle ja oikeasti miettiä ja suunnitella, että mitä tarvitsee tehdä. Vielä lopuksi tiivistetysti me tarvitaan arkeen rakenteita, jotka toisaalta ylläpitävät toiminnan kehittämistä ja toisaalta vapauttavat aikaa henkilöstön ja lasten välisiin kiireettömiin kohtaamisiin. Et on tosi tärkeää, että on ne toistuvat väylät, missä kehitetään sitä toimintaa, mutta toisaalta sitten ei myöskään liikaa ylimääräistä, mikä ei tunnu ajankohtaiselta. Ja kun me saadaan se arki toimimaan, niin kyllä sieltä sitten alkaa vapautua sitä aikaa myös sille aidolle läsnäololle, lämpimille kohtaamisille sekä yhteiselle ilolle ja naurulle. Kiitos. Kiitokset Jolanta ja terveiset myös Jyrki Reunamolle. Todella mielenkiintoista tutkimusta olette tehneet.
Eeva-Leena Onnismaa on todella tunnettu suomalainen varhaiskasvatuksen historian tutkija ja opettajan koulutuksen pitkäaikainen vaikuttaja, joka on avannut meille paljon asioita rohkeasti ja tutkimusperustaisesti. On ihana saada sinut mukaan tähän iltaan, Eeva-Leena. Tervetuloa Estradion sinun. Otsikko oliko kaikki ennen paremmin, niin tämä tuli mieleen opiskelijan kysymyksestä luentosarjan loppupuolella, missä oli käsitelty varhaiskasvatuksen historiaa, että milloin oli varhaiskasvatuksen kulta-aika. Ja tietysti tähän olisi houkutus lähteä vastailemaan laveasti ja pohdiskellen ja näin, mutta se tuli onneksi niin lopussa, että se jäi mulle itse asiassa lähinnä mietintään ja olen miettinyt sitä paljon sen jälkeen ja sitten myöskin tätä kulta-aikakäsitteen kyseenalaisuutta. Ja se on erilaisten eri lähteistä koottu määritelmä on se, että se on tällainen mytologinen käsitys, jolla viitataan tällaisen menneiseen hyvään aikaan, oikeudenmukaisuuden, viattomuuden, onnellisuuden, tällaisen niin kuin tervettä ja hyvät arvot ja näin poispäin. Et se on se kulta-ajan, sehän on jo Platonilta ja hyvinkin niin kuin, eri kulttuurit tunnistavat tämän kulta-aika-käsitteen ja se on meillä myös arkipuheessa kyllä hyvin paljon sitten ihan yhtä lailla niin meillä on taipumusta menneisyyden demonisointiin, että ennen penkitettiin, kiusattiin lapsia, ennen oli kauheata, hirveätä opettajajohtoisuutta varhaiskasvatuksessa ja kaikkea kamalaa, vaarallista pidettiin laulutuokioita ja muuta hyvin tämmöistä ikävässä sävyssä esitettyä. Ja että vasta nyt on sitten lapsilähtöisyys ja osallisuus ja muut tällaiset trendikkäät käsitteet sitten löydetty. Ja sitä kuulee aika paljon, kun päiväkodeissa liikkuu, että kyllä ennen oli kamalaa ja nyt se on sitten niin kuin tavattoman niin kuin hyvää kaikki. Mutta ihan yhtä lailla tämä idealisointi, että juuri tämä, että ennen oli vanhemmuus oli kohdillaan ja lapset olivat rauhallisia ja kilttejä ja näin poispäin, niin siis lainausmerkeissä lapset kilttejä, eli että niin kuin rauhalliset toimivat lapset. Tämän tyyppinen puhunta on varsin yleistä myöskin. Näissä sitten kolmas tai toinen niin kuin käsite sitten tähän liittyen on sitten muutos, eli puhe muutoksesta, muutospuhe. Ja siinä niin kuin mun lähtökohtani on se, että muutos ei koskaan ole itseisarvoisesti parannus. Se voi myös heikentää tai rikkoa. Meillähän tunnetaan monia organisaatio-uudistuksia, joissa lähinnä on rikottu sitä, mikä on ehjää ja sitten tuotu jotain epämääräistä pöhinää tilalle ja sitten mietitään, että mitenkäs tässä näin kävi. Mutta joka tapauksessa muutosta tapahtuu kaiken aikaa, että se on hyvin kuollut tila, missä mikään ei muutu. Ja esimerkiksi puhe muutosjohtamisesta, niin sehän pitäisi niin kuin ehkä enemmänkin käsittää niin, että kun muutosta tapahtuu koko ajan, niin millä tavalla johtamisessa pystytään pitämään se tolkku ja linja ja niin kuin varmistamaan se, että mennään tavoitteiden suuntaisesti ja että siinä organisaatiossa on niin kuin järkevää toimia kaiken aikaa. Ei niin, että tuotetaan sitä muutosta maanisesti, niin kuin nyt aika paljon tuppaa olemaan. Eli tässä juuri tämä, mikä oli tuossa tiivistelmässäkin, eli tämä juuri, että tämä byrokraattisuus, holhoavuus ja jäykät rakenteet ja hierarkkisuus ja tällaiset negatiiviset määreet, mitkä liitetään menneisyyteen, niin se on hyvin yleistä niin kuin hallintopuheessa ja arkipuheessa myöskin. Ja ratkaisuja, näitä muutoksia ja muuta, niin perustellaan juuri tämän joustavuuden ja rationaalisuuden avulla. Ja nyt mun kysymykseni tässä esityksessä on se, että miten me oppisimme paremmin analysoimaan ja tulkitsemaan menneisyyttä. Ja nyt menneisyydellä tarkoitetaan ihan lähimenneisyyttä ja sitten myöskin toki kaukaisempaa menneisyyttä. Ja otetaan vähän vauhtia ja apuja sitten niin kuin kasvatustieteessä kasvatustiedehän on monitieteinen lähtökohtaisesti monitieteinen tapa tarkastella niin kuin tutkimuksellisesti kasvatuksen, koulutuksen, opetuksen
maailmaa laajasti. Ja siinä nämä lähitieteet, sosiologia, psykologia, historiatiede, filosofia, nehän ovat niin kuin kasvatustieteen lähitieteitä, mutta myöskin sitten niin kuin kasvatustieteen osa-alueita. Ja tässä sitten analyyttisen psykologian kehittäjä Carl Gustav Jung on sitten puhunut tästä sitten lausunut kutakuinkin niin, että tästä menneisyyteen takertuminen ja menneen kieltäminen ja uuteen suinpäin hyppääminen, että ne ovat saman kolikon eri puolia. Ja tässä sitten vastakohdaksi hän asettaa reflektiivisyyden, eli kyky ja halu asettaa kunkin hetkinen toiminta yhteyksinsä sekä toiminnan lähtökohtien ja mahdollisten seurauksien pohdinnan hän nostaa tärkeäksi. Ja tätä myöskin tässä itse pidän johtotähtenä ja tässä historiallis-yhteiskunnallisen varhaiskasvatustutkimuksen niin kuin tehtävänä, että tämä toteutuisi. Eli miten me oppisimme tulkitsemaan kokemuksia erilaisista tavoista ja käytännöistä miten nämä entiset käytännöt me saataisiin niin kuin avattua ja tulkittua niitä, tutkittua ja sitten ihan jopa joskus myöntää se, että jokin saattoi aikaisemmin olla kohtuullisen hyvin ja jopa paremmin joltakin osin. Että se ei vie meiltä mitään pois tästä ajasta, eikä se vie päätäntävaltaa, ratkaisuvaltaa sen paremmin pedagogista ratkaisuvaltaa tai pedagogisilta ratkaisuilta pohjaa, eikä myöskään hallinnollisilta tai poliittisilta päätöksiltä. Se ei vie pätkääkään pois, jos me tutkimme ja myönnämme, että mitkä asiat ovat toimineet aikaisemmin, vaikkapa päiväkotirakentamisessa tai missä nyt ikinä, mitkä ovatkaan niin kuin tämän hetken, tämän päivän isoja kysymyksiä. Että joka tapauksessa ne tämän päivän ratkaisut joudutaan tekemään tänään. Ei niitä voida niin kuin mitenkään viedä jonnekin menneisyyteen ja tehdä uudestaan jossain toisessa ajassa, vaan ne tehdään tänään, mutta juuri sillä tavalla, että meillä on niin kuin järkevä, terve suhde niihin menneisiin tapahtumiin ja ratkaisuihin. Tosiaankin, että jotta me voidaan ymmärtää tämän ajan varhaiskasvatusta ja tehdä näitä hyviä ratkaisuja, ei pelkästään tuottaa sitä muutosta, jota nyt on oikeastaan viimeiset vuosikymmenet, kutakuinkin nyt tarkastelen tätä tuosta 80-luvulta tähän päivään tällä välillä, niin aika paljon on ollut sitä muutoksen tuottamista ja aika lailla tällaista, niin kuin sanoin, niin kuin, niitä ei ole niin kuin oikeastaan perusteltu millään kovin kestävillä tavoilla, vaan on tuotu erilaisia uusia ajatuksia ja sitten niitä on heitetty sekaan ja katsottu, mitä niistä sitten tulee. No, katsotaan, mihin kohta tullaan. Me käyn noita vaiheita vähän läpi kohta. Mutta tosiaankin varhaiskasvatuksen historian tunteminen on hyvin tärkeää. Ja tähän tarvitaan yhteiskunnallis-historiallista varhaiskasvatustutkimusta, jota esimerkiksi tuossa äsken Taina Sillanpää esitteli, mitä Ebenezer-säätiön piirissä niin kuin tuotetaan, mutta tietenkin yliopistoissa yhtä lailla, tosin vähemmän ylipäätään historiallista kasvatuskoulutustutkimusta, niin tehdään Suomessa aika vähän ja professuurien kanssa on käynyt vähän niissä sitten pienoinen kato aikaisempaan nähden. Sen takia juuri esimerkiksi Ebenezer-säätiön toiminta on niin tärkeää niin kuin täyttämässä tätä tarvetta. Toki lapsuuden tutkimuksen seura ja lapsuuden historia ja nämä yhteisöt myöskin tekevät, mutta kyllä vähän yliopistoille heittäisin tässä haastetta myöskin, että tätä tonttia kannattaa ryhtyä vaalimaan jälleen. Tosiaankin niin nämä varhaiskasvatusjärjestelmän vaiheet, katson tässä, eli mä oon nyt ryhmittänyt tämän 3 vaiheeseen. Niitä on moni tehnyt muukin, erilaisia jaotteluja, niitä voi tehdä ihan vapaasti vaikka kuinka paljon lisää, että ei ole missään sellaista auktoriteettia, joka sanoisi, että nämä vaiheet ovat juuri nämä. Niitä on
hyödyllistäkin niin kuin tehdä eri perusteilla sitten monenlaisia tällaisia ryhmittelyjä. Ja tässä tämä mun kolmijakoni on nyt se, että lähtee tuosta lastentarhatoiminnan perustamisajasta 1800-luvun lopulta. Sitä oli toki toimintaa, on ollut jo aikaisemminkin, mutta tästä se niin kuin lasketaan varsinaisesti. Ja tämä on sitten sitä fröbeliläiseen pedagogiikkaan ja lähinnä yksityiseen lastentarhatoimintaan. Se on niin kuin ankkuroitunut tähän, tämä perustamisvaihe ja tämän niin kuin tietynlainen alullepanovaihe. Sitten hypätään suoraan tuonne 70-luvulle, työvoima- ja perhepolitiikka-lähtöinen sosiaalipalveluvaihe, ja sitten kolmantena vaiheena tämä nykyvaihe, eli tällä hetkellä käynnissä oleva paluu opetushallintoon ja sitä seurannut lakiuudistus ja varhaiskasvatuskoulutusjärjestelmän osaksi. Ja katsotaan hiukan tarkemmin näitä vaiheita. Tosiaankin silloin alkujaan niin lastentarhat olivat kouluhallinnon alaisuudessa ja 20-luvulla sitten siinä sisällissodan ja itsenäistymisen jälkeisissä vaiheissa ne siirrettiin tuonne sosiaaliministeriön alaisuuteen. Siinähän myöskin oppivelvollisuus tuli vuonna 2021 ja siinä vaiheessa oli niin kuin enemmänkin keskustelua siitä, että lastentarhat ja alakoulu, alkuopetus, joka tuli silloin 2021 kansakouluun osaksi, että ne pitäisi niin kuin saattaa yhteen ja niin kuin tällainen niin kuin pieniä lapsia koskeva pedagoginen vaihe, samoin kuin opettajan koulutus yhteinen, niin pitäisi saada aikaa, mutta se etsikkoaika meni silloin ohi ja toimittiin ilman omaa lainsäädäntöä vuoteen 1973 saakka. Ja tämä laki lastentarhan valtionavusta oli eräänlainen elämänlanka. Että siinä säädettiin, että lastentarha voi saada valtionapua vain, jos siellä toiminnasta vastaavalla on lastentarhanopettajan koulutus. Ja lastentarhat ja seimet, nykyinen alle 3-vuotiaiden toiminta, ne toimivat erillisinä. Lastentarhanopettajat toimivat vain yli 3-vuotiaiden lasten kanssa ja se oli niin kuin ihan oma pedagoginen toiminta-alueensa. Ja opettajan koulutus tapahtui säätiöiden ja vastaavien ylläpitämissä opettajaseminaareissa siihen saakka, kun 70-luvun lopulla sitten nämä seminaarit valtiollistettiin. Yliopistokoulutusta oli itse asiassa jo silloin 70-luvun alusta alkaen. Ne toimivat vain väliaikaisina tuohon vuoteen 1995 saakka, jolloin koulutus kokonaisuudessaan siirtyi yliopistoihin. Ja eli tämä vaihe oli pedagogisesti tietyllä tavalla niin kuin aika johdonmukaista, mutta rakenteet olivat ja lainsäädäntö olivat vielä aika harvat. Sitten 60-luvulla yhteiskunnan rakennemuutoksen myötä, kun palveluelinkeino, sote-sektori, sairaalat, terveydenhuolto työllistivät paljon naisia, palvelualat kaiken kaikkiaan, niin tuli paineita saada äideille sitten niin kuin vapautus lapsistaan opiskelun ja työn takia, koska se niin kuin nimenomaan tuolloin katsottiin, että se on äitien vastuulla, ja siihen sitten säädettiin laki lasten päivähoidosta ja siinä sitten luotiin tämä päiväkoti-instituutio ruotsinkielisen tai ruotsalaisen esikuvan daghem mukaisesti, ja siihen tulivat myös sitten alle 3-vuotiaat mukaan, mutta edelleen opettajat vastasivat näistä yli 3-vuotiaiden toiminnasta, ja aika pitkälle toimittiin samoilla rakenteilla, ja lastentarhanopettajakoulutus sitten piti yllä sitä pedagogista puolta, vaikka sitä ei niin kuin lainsäädännöllisesti varsinaisesti edellytetty, että silloin olisi riittänyt periaatteessa kyllä ihan niin sanottu päivähoitokin pelkästään. 80-luvulla sitten lanseerattiin uusi henkilöstörakenne, josta tämä nykyinen niin sanottu niin kuin moniammatillisuus sitten on lähtenyt käyntiin, eli opettajia sijoitettiin alle 3-vuotiaille ja lastenhoitajia tuli 3-6-vuotiaiden ryhmiin päiväkotiapulaisen tilalle. Ja muistan silloin itse opiskelin lastentarhanopettajaksi, ja kun kävin puhumassa opiskelijaporukoille tuolla eri koulutuspaikkakunnilla ja piti jotain sanoa tästä uudesta henkilöstörakenteesta, niin aina yritin keksiä siitä jotain positiivista sanottavaa, että täytyy nyt vaan odottaa, että siitä kyllä varmasti hyvä tulee ja katsotaan, että kyllä se varmasti
hyvin siinä asettuu. Sehän niin kuin astui voimaan kaikki nämä uudistukset vaiheittain aina luonnollisen poistuman kautta, että ketään ei heitetty pellolle eikä tullut tämä uusi rakenne oikeastaan. Se saattoi olla 2000-luvulle saakka niin kuin hyvinkin pysyä ennallaan, että oli se kaksi opettajaa ja sitten yksi lastenhoitaja tai päiväkotiapulainen joka ryhmässä. Ja nyt tähän päivään mennessä, niin toki se on varmasti siis, ei kannata lähteä nyt sitten menneisyyttä enää muuttelemaan toiseksi, koska se meni jo, mutta kyllä se lähinnä on tuottanut tämä niin sanottu moniammatillisuus, niin se on tuottanut tällaisen niin kuin hegemonian kallistumisen tänne sosiaalisektorin puoleen ja myös niin vahvan tämmöisen sosiaalialan järjestöjen, ammattijärjestöjen niin kuin hegemonisen aseman kentällä, että se on aika tuottanut sinne aika paljon myöskin turbulenssia sinne, mutta toki kaikissa asioissa pyrin ajattelemaan, että jos sulle annetaan sitruunoita, niin siitä pitää pyrkiä tekemään mehua ja me pyrimme siihen nyt kaikin tavoin myöskin tässä näissä tämän hetken tällaisissa vähän hankalissa ajatuksissa, joita tuossa nyt esimerkiksi Jolanda äskeisessä esityksessään esitteli. Ja 90-luvun alku oli toinen kohta, missä tämän nykyisen kaaoksen juuret voidaan asettaa siihen. Silloin tuli asetusmuutos, joka salli, että kunnat saivat jonkun pennosen säästääkseen niin muuttaa opettajan vakansseja ja lastenhoitajan vakansseiksi siihen saakka, kunnes oli saavutettu se alin asetuksen sallima taso. Ja sitten tultiin siihen tilanteeseen, että 2000-luvulle tultaessa niin oikeastaan oli se tilanne, että vain 1/3 opettajista oli niin kuin opettajan vakansseja. Ja kun se opettajan koulutus siirrettiin yliopistoon, niin se piti tehdä kustannusneutraalisti, jolloin ne koulutuspaikkamäärät jäivät todella kestämättömän alhaisiksi. Ja nyt sitten se, että koska oltiin sosiaalihallinnon alaisuudessa, niin sosiaali- ja terveysministeriö ei halunnut selvittää sitä opettajien koulutustarvetta, ja se jäi sitten pimentoon aina tuon 2010-luvulle saakka, jolloin sitä sitten lähdettiin tosissaan selvittämään ja korjaamaan, kun tuli tämä hallinnonala muutos. Ja samanaikaisesti, kun sosiaalialan koulutusmäärät niin kuin hyvin suuresti laajenivat, se oli varsinainen ekspansio tapahtui tuossa 90-luvulla sosiaalikasvattajien ja sitten sosionomien koulutus, niin se niin kuin heilautti sitä henkilöstörakennetta ihan kenenkään huomaamatta ja tarkoittamatta siihen suuntaan, että se tuli hyvin yksipuolinen. Opettajan koulutuksen suorittaneita oli vähimmillään alle 20% ja yli 80% oli sote-koulutettuja sosiaalialan tutkinnon suorittaneita sosionomeja tai lähihoitajia. Ja tällä rakenteella, niin tätä rakenteella se on nyt pikkusen lähtenyt toiseen suuntaan, mutta myöskin se lain säädökset tästä henkilöstörakenteesta on hyvin maltillinen, että sillä ei ihan siihen niin kuin entiseen henkilöstörakenteeseen nyt olla menossa, mutta pikkusen enemmän saataisiin sillä lainsäädännöllä opettajia. Ja tämä hyvin vahvasti yksipuolistunut henkilöstörakenne, se ei niin kuin näytä, että se olisi ainakaan tuottanut hirveän paljon sellaista niin kuin laadullista hyvää, että Skarvin arviointi 2019 osoitti erittäin huolestuttavia puutteita nimenomaan siinä pedagogisessa laadussa. Ja se arviointi tehtiin juuri siinä henkilöstörakenteessa, jossa opettajan koulutuksen suorittaneet olivat vähimmillään ja sillä tavalla se aineisto oli aika edustava. Ja näkisin, että tuo Jolandan esittelemä tämä kaostilannekin, niin se on aika pitkälle niin kuin kertoo osaamisvajeesta ja tästä kertovat myös päiväkodin johtajat ja kuntien varhaiskasvatuksen hallinto, että nämä päiväkotien väliset erot toiminnan laadussa niin kertovat nimenomaan osaamisvajeesta, joka valitettavasti sitten saattaa keskittyä joihinkin päiväkoteihin paremmin. Sellaista huonoa kierrettä on vaikea katkaista, missä henkilöstö vaihtuu tiheään ja on vaikea sitten sinne pestata opettajia, koska siinä on sitten tiettyjä hankaluuksia ja haasteita. Sitten on tämä kolmas vaihe eli tämä, mitä me juuri nyt elämme, hallinnonalan siirto, jota valmisteltiin 90-luvulta alkaen, niin
jota myöskin jarrutettiin hyvin voimakkaasti, että meillä ne on hyvin jännittäviä vaiheita. Olen näihin perehtynyt eri vaiheissa, niin sieltä tulee hyvin mielenkiintoisia asioita vastaan, kun käy läpi näitä vaikkapa lähtien ihan vaikka eduskunnan pöytäkirjoista tai mistä tahansa kirjallisesta materiaalista, niin millä tavalla sitä sitten niin kuin jarrutettiin tätä hallinnonalan siirtoa pois sieltä sosiaalihallinnosta. Mutta sen jälkeen, kun tämä päätös oli tehty, niin se viitoitti suunnan kaikille sen jälkeisille päätöksille ja ratkaisuille. Ja siinä käynnistettiin varhaiskasvatuslain valmistelu, eli vanha laki lasten päivähoidosta oli niin moneen kertaan paikattu kokonaisuus, että se ei toiminut enää, ja sitten kun se kohdistui ihan sen fokus oli eri asioissa kuin varhaiskasvatuslaissa, ja sen takia sitä ei voitu enää paikata, vaan siihen tarvittiin ihan oma uusi lakinsa, ja se sitten 2 vaiheessa 2015-2018 saatettiin voimaan. Ja siinä sitten myöskin näitä tästä hallinnon siirrosta seuranneita asioita oli se, että nyt nämä opetussuunnitelman perusteet tulivat opetushallituksen vastuulle ihan samalla tavalla kuin perusopetuksessa ja muussa tuolla opetuspuolella. Ja siinä tällainen niin kuin käsitteellinen ja ajatuksellinen jatkumo, ei niin, että valutetaan kouluopetusta nuoremmille lapsille, vaan niin, että se lähtee rakentumaan sieltä pienimmästä edeten sitten koko järjestelmän läpi niin se idea on nyt sitten mahdollista toteuttaa ja niin kuin kehittää näitä opetussuunnitelmia sen mukaisesti. Jo aikaisemmin osa varhaiskasvatuksesta, 6-vuotiaiden esiopetus, joka on siis osa varhaiskasvatusta, se ei ole oppivelvollisuuden alaista perusopetusta, niin siinä oli jo velvoittava opetussuunnitelman perusteet jo tuolta 2000-luvun alusta saakka, mutta nyt se koskee siis koko varhaiskasvatusta. Ja sitten myöskin se, että samalla tavalla kuin peruskoulu, niin varhaiskasvatus on lapsen subjektiivinen oikeus, ja tämä ei nyt sitten perustu vanhemman työmarkkina-asemaan. Sitä välillä vähän kokeiltiin, että jos se saataisiin, jos sitä rajattaisiin, ja todettiin, että se on niin hankala ja byrokraattinen ja kallis ja epämääräinen keino saada jotain säästöjä aikaan, niin siitä luovuttiin sitten. Ja samalla tavalla se on sivistysoikeus kuin perusopetuksessa. Opetus on lapsen sivistysoikeus. Toki oppivelvollisuus on myös sitten kuullut tuohon perusopetukseen. Ja varhaiskasvatuksesta en ole kuullut, että kukaan olisi tekemässä velvollisuutta kenellekään, että se on ehdottomasti tietenkin perheiden valittavissa, haluaako sitä käyttää, mutta vaikka esiopetukseen osallistuminen ei ole sillä tavalla pakollista, että siitä tulisi mitään kyselyjä perään, jos vastaa ilmoita esiopetukseen, niin se on niin suosittua ja arvostettua, että siihen lähes 100% perheet haluavat lapsensa viedä. Ja nyt on myöskin sitten tämä 2-vuotisen esiopetuksen kokeilu, jota arvioidaan. Siitä hankitaan tutkimustietoa kaiken aikaa ja katsotaan sitten, miten sen kohtalo on sitten, kun se kokeilun tulokset tulevat meidän saatavillemme. Ja tosiaankin se, niin kuin tässä on jo monessa esityksessä puhuttu tästä miten varhaiskasvatus ja perusopetus, toki myös toinen aste, niin ovat niin kuin kuntien toimintaa, se on lähipalvelu, sen niin kuin rooli lähipalvelun korostui sen jälkeen, kun sote-palvelut siirtyivät alueille. Ja tässä sitten se, millä tavalla, niin kuin tässä Hannan ja Sadun esityksessä muun muassa tuli esille se, että millä tavalla kunnissa sitten pärjätään ja tasapainoillaan sen kanssa, että toki rahaa ei tule ovista ja ikkunoista mihinkään kuntaan, mutta se, että millä tavalla se ristipaine sitten tämän taloudellisen ohjauksen ja tällaisten taloudellisten mittarien ja sitten toisaalta ihan selkeiden lakisääteisten tavoitteiden, mitä varhaiskasvatuksessa tulee olla ja mitä lapsen tulee sieltä saada, niin miten sen kanssa pärjätään, niin se on hyvin
tietenkin keskeistä, mutta niin kuin mä muistuttaisin tässä kohtaa sen, että ihan yhtä lailla meidän täytyy vahtia sitä, millä tavalla esimerkiksi meidän tämänhetkinen hallituksemme ja opetusministeriö niin, pitää kiinni varhaiskasvatuslain käytäntöön viemisestä kaikilta osin, koskee myös kelpoisuusehtoja, joita aina välillä niin kuin väläytellään. Niin tuotetaan sellaista vähän niin kuin paniikkia, että ei ole vaihtoehtoja. Nyt opettajista on niin kova pula, että nyt täytyy avata kelpoisuus ihan laveasti, ja kyllähän siinä nyt pärjää ilman opettajan koulutustakin ja näin. Ja tällaiset paniikkiratkaisut, niin ne ovat kalliita, ja se on meillä edessä. Tämä sama rumba jatkuu sitten niin kuin toistaiseksi, ja nyt tämä on niin kuin vakiinnuttaminen, tilanteen vakiinnuttaminen, ja se, että pikaratkaisuja, pikavoittoja ei ole. Meillä ei ole muuta tietä kuin kouluttaa edelleen opettajia lisää, ja sitten samanaikaisesti tietenkin pitää huolta siitä, että se säilyy edelleen haluttuna työpaikkana. On aika hurjaa itse asiassa, että sellaiset niin mielekkäät, tärkeät, arvokkaat alat ja ammatit kuin vaikkapa sairaanhoitajan, terveydenhoitajan, peruskoulun luokanopettajan, varhaiskasvatuksen opettajan, sosiaalityöntekijän ammatit, niin ovat joutuneet tällaiseen hankalaan kierteeseen. Ja se saa unohtamaan sen, että kysymys on edelleen erittäin antoisista ja niin kuin tärkeistä ja kiinnostavista ja haastavista työtehtävistä. Tällainen niin kuin, että me joudutaan koko ajan tutkijoinakin joudutaan koko ajan niin kuin miettimään, että miten me sanamme asetetaan, että me ei lietsota sitä huonoa kierrettä ja kaaosta ja ikävyyttä, mutta ei myöskään lakaista ongelmia maton alle. Että miten me tuodaan näitä asioita esille. Ja siinä minusta tämän illan teema ja kaikki nämä esitykset niin ovat niin kuin ansiokkaasti tuoneet sitä moninaisuutta esille. Mutta se, että se on meillä joka päivä edessä, että millä tavalla me puhumme näistä asioista, että me emme lietso sitä huonoa kierrettä eteenpäin. Tässä mulla ei ole sellaista diaa, missä olisi lueteltu ne uhkat. Mulla on nyt tässä mahdollisuudet. 2024, mitkä niitä mahdollisuuksia olisivat, niin varhaiskasvatuslaki on se mahdollisuus. Se antaa suunnan, se muodostaa perustan elinvoimaiselle järjestelmälle, ja siksi laista on pidettävä kiinni ihan lähtien niin kuin pedagogisista tavoitteista. Tämä 4. pykälä, lapsen etu, kaikki sen tavoitteet, kaikki nämä, ja sitten kelpoisuusehdot, koska kelpoisuusehdot ovat se selkärankat, muuten se kyllä sitten romahtaa siihen tällä hetkellä vallitsevaan osaamisvajeeseen, joka johtuu siitä, että siellä on niin paljon sellaista henkilöstöä, jolla ei ole oikeasti osaamista siihen tehtävään. Ja tässä taas, että nyt en halua lyödä lyötyä, siellä tehdään työtä niin kuin todella suurella sydämellä, ja itse sen verran paljon seuraan päiväkotia ja myös käyn niissä, että en tosiaan niin kuin lähde ketään mollaamaan ja lyömään, mutta se, että kyllähän se täytyy saada oikenemaan niin, että siellä myöskin sitten tehtävissä on niin kuin oikean kelpoisuuden omaavat henkilöt, ja siihen tarvitaan vielä aikaa, ja onneksi tämä siirtymäaika on vielä meneillään, ja meillä on esimerkiksi nämä yliopistojen monimuotokoulutukset, joissa voidaan sitten hankkia se ihan kunnollinen opettajan kelpoisuus ja koulutus. Sitten se toinen ranskalainen viiva tuossa on lapsen ehjä polku varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen. Se on meille mahdollisuus. Varhaiskasvatuksen, esiopetuksen, joka kuuluu varhaiskasvatukseen, ja perusopetuksen kehittäminen yhdessä, ei erillisinä instituutioina. Ja juuri tämä siirtymävaihe, joustava esi- ja alkuopetus, se edellyttää sitä, että päiväkodin johtajalla on kasvatustieteellinen tutkinto, kasvatustieteen maisterin tutkinto, jossa on sitten nimenomaan hän toimii rehtorin läheisenä työtoverina, ja he voivat tehdä tasaveroista yhteistyötä, koska päiväkoti ei ole enää sote-palvelu, vaan se kuuluu siihen samaan jatkumoon. Ja tässä se lapsen ehjä polku niin edellyttää sitä, että siellä on myös riittävä määrä opettajan koulutuksen suorittaneita. Se ei ole sitä pelkkää lasten hoitamista ja päivähoitoa, vaan se on nimenomaan lain mukaan, se on varhaiskasvatuspalvelu.
Ja tosiaankin niin tämä laki se mahdollistaa sen, että henkilöstöä voidaan nykyisestään monipuolista, eli sinne saadaan myös opettajan koulutuksen saaneita henkilöitä, ei pelkästään sote-alan koulutettuja ja toisen asteen koulutettuja, että se laatu saadaan kohenemaan. Ja juuri nämä esimerkiksi, mitä tuossa Jolandan esityksessä tuli, päivän arkiset tilanteet ovat hankalia ja ikäviä ja niissä ei tapahdu asiat sillä tavalla, kun niiden pitäisi tapahtua, niin minulle on aika vaikea tulla tarjoamaan, koska olen itse sen verran tehnyt työtä lapsiryhmissä, että esimerkiksi lukemistilanteet, niin siinä on kysymys vakavasta osaamisvajeesta, jos siinä niin kuin kuka tahansa henkilökunnan jäsen niin kuin kohtelee lasta kylmästi tai välinpitämättömästi tai missaa sen mahdollisuuden olla vuorovaikutuksessa siinä tilanteessa, kun auttaa lapselle sitä pipoa tai hanskaa tai jotain vetoketjun vetämistä siinä harjoittelee. Et silloin ei ole kysymys, sitä ei voi selittää kiireellä eikä kaaoksella, että siinä on kysymys osaamisvajeesta. Ja tästä mä oon kyllä valmis käymään väitteellä. Monet muut asiat ovat sellaisia, että niissä on kysymys, voi olla kysymys rakenteista ja sellaisista asioista, joihin henkilökunta ei voi vaikuttaa, mutta tämä on yksi asia, jota niin näistä täytyy olla aika varovainen näiden kanssa. Ja nyt mä huomaan, että nyt täytyy ruveta pitämään vauhtia, koska nyt innostuin hieman. Eli nyt tämä historiatietoisuus, eli menneisyys, nykyisyys, tulevaisuus, ne kuuluvat samaan pakettiin. Ja sitten se, miten menneisyyttä koskevat tulkinnat säteilevät siihen, mitä me tänä päivänä tehdään ja miten toimitaan ja mitä me odotamme tulevaisuudelta. Ja tietenkin myös sama toisinpäin, että mitä me odotamme, niin sillä tavalla me sitten myöskin leimaamme noita menneitä asioita. Ja tässä sitten haluan sitten tähän loppuun esittää se, että tutkimus, yhteiskunnallis-historiallinen varhaiskasvatustutkimus, niin sillä voidaan tuottaa lääkettä sekä tähän holtittomaan muutoskierteeseen, kaikki muutos on parannusta, ja myöskin siihen uusliberalistiseen taloudella ohjaamiseen, ja vaikkapa tämän suhdelukuperiaatteen, joka on tuottanut paljon pahaa. Sillä haettiin hyvää, mutta usein se on sitä melkein, Ivor Goodson on siitä muun muassa kirjoittanut, brittiläinen koulutussosiologi, miten hyvillä reformeilla niin voidaan itse asiassa saada, tai hyviksi tarkoitetuilla reformeilla, niin niiden ei-tarkoitukselliset seuraamukset niin voivat olla aika katalia ja hankalia. Ja tässä näyttäisi, että nyt tästä suhdeluvun seurannasta on tullut ja niin kuin aika paljon huonoa. Ja se, että ylipäätään tällaiset laskennalliset mallit, niin niistä harvoin niin kuin ihan pelkästään hyvää seuraa. Ja sitten tietenkin täytyy aina varoa myöskin sitä nostalgisointia ja sellaista niin kuin siihen kulta-aikaan kaipuuta. Mä haluan kiittää jokaista tämän illan esiintyjää, Hanna Toivosta, Samuli Rantaa, Satu Valkosta, Taina Sillanpäätä, Jolanda Havisalmia ja Eeva-Leena Onnismaata. Ja kiitän myös aktiivista yleisöä sekä tietenkin Susanna ja Fredrikaa, jotka ovat sieltä museon puolesta huolehtineet, että kaikki on sujunut hyvin. Kaikkea kaunista ja hyvää talvisiin päiviin. Pidetään huolta ja lapsen puolta. Voikaa hyvin. Kiitos.